gladiaattorit jäälle. Tervetuloa Hämeenlinnan jäähalliin seuraamaan viidettä ja ratkaisevaa HPK ja JYP-HT välistä jääkiekon 93 playoff semifinaalia. Nyt on paljon pelissä, nyt ratkaistaan kuka pelaa TPS vastaan finaalissa ja siinä on HPK-joukkue jäällä. Markku Piikkilä tuli totutusti ensimmäisenä, Mika Lartama ja mailat nousivat ylös. HPK lähtee tänään taistelemaan täydellä ryhmityksellä. Tapio Levo näyttää olevan tuolla pois tuosta rytmityksestä tänään. Levohan satutti itsensä Jyväskylän pelissä siinä ensimmäisessä ja ei ole tänäänkään pukenut HPK:n asua päälleen, mutta muuten HPK on siis tuossa täydessä rytmityksessään ja Levon paikallaan, niin kuin näette tuolla maalin vierellä seisoo puolustaja numero 2, nuori Mikko Myllykoski saa tänäänkin pelata tässä ottelussa ja tulee todellakin sitten pelaamaan Janne Laukkasen parina tuossa ykköskentän takana. Ykköskentässä tulevat totutusti pelaamaan Radek Toupal, Tomas Kapusta ja Jarkko Varvio. Numerot ovat Toupal 16, Kapusta 25, Varvio 22. Kakkoskentällisessä puolustajina Alleen ja Tullola. Ja hyökkääjinä sitten tietysti Lartama, Kivilä ja Sinisalo. Kolmoskenttä on sitten Marttila, Haapamäki, Varjonen, Ylönen ja Palo, kun JYPin avauskentällinen luistelee sinne. Maalissa JYPillä tänään numero 18, Marko Leinonen. Siis ensimmäistä kertaa Leinonen tulossa, nuori jyväskyläläisvahti on nyt elämänsä kuumimmassa paikassa. HPK maaliin luistelee Timo Lehkonen, puolustajiksi Alleen, Tuulola, Lartama, Pasi Kivilä ja Ilkka Sinisalo saa vastaansa kentällisen, jossa keskellä pelaa sentterinä Jari Lindroos. Oikeassa laidassa Risto Kurkinen numero 30 ja sitten vasemmassa laidassa Lasse Nieminen numero 6 ja takanaan heillä on vasempana puolustajana 3 Markku Heikkinen ja 44 on Harri Laurilan numero. Näin lähtee pelikäyntiin. Nyt on paljon pelissä, kello käy. Ensimmäistä kertaa kiekko on tuolla Jyväskylän puolustusalueella. Sitä lähtee nostamaan sieltä Lasse Nieminen. Niemistä ahdistaa siellä Lartama. Ja pääseekö Tuulola? Ei pääse kiekkoon. Lindroos siellä Alleen taklaa Lindroosin pois kiekosta. Lartama hakee Sinisaloa täällä toisella puolella. Sinisalo ei saa otetta kiekkoon kuitenkaan ja Laurila lähtee nostamaan. Kiekko menee aina tuonne HPK:n päätyyn. Osui kuitenkin Jari Lindroosiin tuossa matkan varrella. Ja näin Lartama näkee Sinisalo mainiosti. Sinisalo kiertää siinä. Kiertää Laurilaan vastassa. Laurila saa kiekon ennen Sinisaloa. Lähtee kiertämään maalin takaa, mainio katko Kapustalta ja vetopaikka, siinä oli Jarkko Varviolla, mutta Varvio ei onnistunut tällä kertaa yllättämään Marko Leinosta. Varvio uudestaan, vaihtoja on tehty lennossa, Juha Riihijärvi on jo kentällä, Joni Lius on keskushyökkäjänä tuossa ketjussa ja Kerhon ykkönenkin on tuolla kentällä sitten jo, eli joukkueet vaihtavat lennossa, kun peliä on käyty 56 sekuntia. JYPin kakkoskentässä siis tänään keskusmiehenä Joni Lius numero 17, laidollaan 21 Juha Riihijärvi ja 29 Ari Aamuhaanpää juuri siinä kiekon kanssa. Puolustajaparina Jari Munk ja Jarmo Jokilahti, Munkin numero 24 ja Jokilahden 4. Ja vastassaan heillä siis tuo Kapustan kentällinen HPK 1, Tomas Kapusta 25, Radek Toupal 16 ja Jarkko Varvio 22, puolustajina 7. Janne Laukkanen ja toisella puolella pakkina näyttää olevan sitten ainakin tässä tilanteessa Niko Marttila, numero 11. Ja sieltä tulee jo sitten Jari Haapamäki, Haapamäki nousee, Haapamäki ampuu, Munk torjuu siinä heittäytymällä. Ja näin, Kapustalla kiekko. Kapusta kaivaa. Toupal menee maalin eteen. JYPin pakit ovat siellä tarkkana. Toupal on siinä. Siellä pyörittää Jirsi Jonakkia. Jonak pyörii siellä. Kapusta pyörittää. Varvio oli valmiina, mutta Jari Munk pääsee väliin kuitenkin. Haapamäki katkaisee mainiosti. Varvio saa maalin takana, yrittää nostaa siihen maalin eteen. Pääseekö Kapusta? Ja Varviolla kiekko. Ja Varvio.
nostaa ohi Jypin maalin. Peli on käyty 2:15 tällä hetkellä. HPK ykkönen painaa. Tuleeko siitä paikka? Varvio toi mainiosti vahvasti maalin takaa. Munko oli siinä taisteluparina. Ja näin JYP joutuu purkamaan pitkän tuonne aina HPK päätyyn saakka. Aloitus tulee tänne JYPin puolustusalueelle. Ja molemmat joukkueet vaihtavat. HPK:lta tulee jäälle Juha Ylösen kentällinen. Ylösen numerohan on 20, laidoillaan 26, Varjonen ja 13 palopuolustajaparina jatkaa Haapamäki Marttila. Ja tuolta JYPistä tulee nyt sitten nelosketju nähdäkseni tuohon. Elikkä siellä on Tero Leikoinen, Jarmo Rantanen, joka pelaa hyökkäjänä, normaalisti JYPissä puolustajana pelaava Rantanen. Ja toisella laidalla siellä luistelee numerolla 16 Jirsi Doletsal. Eli JYP tulee tänään pelaamaan nähtävästi neljällä ketjulla, kun Ylönen nostaa peliä. Leikoinen, vieressä Jarmo Rantanen. Leikoinen joutuu nostamaan päätyyn, josta Haapamäki hakee kiekon sieltä. Haapamäki näkee mainiosti siinä keskellä luistelevan palon. Palo ampuu Leinosen torjunta. Siellä on irto mailaakin sitten jo jäällä. Siellä JYPin puolustajan maila. Se on Markku Heikkisen maila, joka on sieltä karannut. Palo ottaa kiekon, mutta se ajautuu keskialueelle. Pasi Kivilä on kentällä. Lennossa on vaihdettu. Palo menee vaihtoon ja sieltä tulee Mika Lartama kentälle. Peliä tällä hetkellä käyty 3:23 taululla numerot 0-0. Ja laukojana siinä Marko Alleen. Ja Leinonen torjuu. Näin ollaan jälleen pelissä mukana. Marko Leinonen, joka tuolla JYPin maalissa on tällä hetkellä, on jyväskyläläissyntyinen 21-vuotias seripainaja ja pelasi sarjassa silloin, kun Siekkinen oli syystä tai toisesta pois, muutaman tosi hyvän ottelun. Elikkä kyllä Leinoseen varmasti JYP luottaa. Siinä oli paikka Lartamalla, mutta kiekko ajautui tuonne nurkkaan ja JYP pääsee purkamaan aina tuonne keskialueelle saakka. Sinisalo. Lartama potkaisee kiekon tuonne JYPin päätyyn ja HPK vaihtaa. Samoin JYP vaihtaa lennossa. Sieltä tulee Kurkinen, sieltä tulee Riihijärvi kentälle ja HPK ykkönen. Hän on tuolla huolimattomasti laukkanen. Siinä Mikko Myllykoski, nuori 20-vuotias Saipassa. Kannuksensa saanut ja kasvanut Lappeenrannan puolustaja on siis tänään siellä parina. Ja siinä on paikka kapustalla. Leinonen torjuu kuitenkin mainiosti tuon kapustan maalintekoyrityksen. Kapusta ei saanut nousemaan tuonne ylös maalin kattoon, vaan koitti matalaa. Ja Leinonen venytti mainiosti tuohon etunurkkaan. Marko Palo kyyristyneen aloitukseen. Voittaa aloituksen, mutta kiekko kuitenkin ajautuu tuonne keskialueelle. Ja JYPistä on siellä tällä hetkellä tuo Joni Liuksen kenttä, eli Joni Lius 17, Riihijärvi 21 ja Ari Haanpää 29. Puolustajaparina sinne menee jäälle nyt Heikkinen ja paikkaan tulla siinä Ari Haamu Haanpäälle. Menettää kuitenkin otteensa kiekkoon ja näin HPK lähtee nostamaan kiekko. Saadaan tuonne keskialueelle. Markku Heikkinen oli siellä vastassa. Tommi Varjonen vastassa ja Jarmo Jokilahti. Varjonen ajaa ja näin kiekko siihen JYPin maalin nurkalle, josta Riihijärvi sitä kuitenkin sitten lähtee rakentamaan JYPin peliä. Markku Heikkinen kiekon kanssa nousee tuonne aina HPK puolustusalueelle saakka. JYPillä oli siinä vaihto kesken ja näin Heikkisellä ei ollut apuja tuossa. Harri Laurila ampuu ja maali! Ajassa 5:14 tekee Harri Laurila 1-0 täydestä maskista. Tullut veto, Laurilan veto tuosta siniviivalta yllättää ajassa 5:14. Timo Lehkosen 1-0-1 ovat numerot tällä hetkellä ja maalin tekijänä on numero 44 Harri Laurila. Näin on marjat täällä Rinkelinmäellä, että kun peliä on käyty 5:20 taululla ovat numerot 0-1 JYPin hyväksi. Harri Laurilan tuolta täydestä maskista tullut laukaus siniviivalta yllätti Timo Lehkosen tuolla HPK maalissa. Ei tuota maalia Lehkosen piikkiin varmasti voi pistää. Siinä oli 4-5 miehen maski tuossa Lehkosen nenän edessä ja syöttäjinä tuohon maaliin olivat
Mika Paananen ja Marko Virtanen, jotka tuolta HPK:n maalin nurkalta tuon syötön sitten toimittivat tuonne Harri Laurilalle. No, eipä mitään, tästä uuteen nousuu vain HPK, ja niin sieltä sitten noustaakin. Ilkka Sinisalo tuo voimalla kiekkoa sinne, mutta paitsi on merkiksi, on siellä linjamiehen käsi pystyssä. Tämän ottelunhan viheltää tänään täällä Hämeenlinnassa Seppo Mäkelä, Raumalta tuleva, ja ainakin pelaajille. Tuo Seppo Mäkelä on sellainen luottotuomari, pelaajat luottavat varsin suuresti Seppo Mäkelään. 0-1 numeroissa, kun peliä on käyty, 5-58 täällä Rinkelinmäellä ollaan. Jyppi johtaa tätä peliä ja on nyt siis vahvemmin kiinni tuossa loppuottelupaikassa TPS vastaan ensi sunnuntaina ensimmäiseen peliin. Aloitus tuosta keskialueelta. HPK saa kiekon haltuunsa, se heitetään tuonne Jypin päätyyn. Siellä nuori maalivahti Marko Leinonen, joka pelaa tänään ensimmäistä semifinaalipeliään, toimitti kiekon ja sitten Jyppi nousee sieltä, mutta mainiosti HPK:n puolustus siinä kuitenkin peitti tuon tilanteen. Ja taas laukaus siniviivalta, Lehkonen torjuu. Uhrautuvasti jyppiläiset ovat siinä katkaisemassa tuota tilannetta. Doletsal, Laukkanen toimittaa kiekon tuonne keskialueelle. Siitä mainiosti peippaillaan, Varvio peippaili siinä, menetti kuitenkin kiekon. Näissä playoff-peleissä ei auta kovin montaa miestä yrittää peipata. Siinä tulee noutaja hyvin pian ja siinä ei sitten mitään muuta mahdollisuutta ole kuin olla irti kiekosta. Siinä joko mies taklataan irti kiekosta tai muuten viedään kiekko pois. Pitkä on tuosta seurauksena ja näin aloitus tulee Leinosen maalista katsottuna vasemmanpuoleiseen B-pisteeseen. Tomas Kapusta vastassa Jari Lindroos. Anteeksi, Marko Palohan siellä tietenkin oli aloittamassa, sillä siellähän on tuo Ylösen kenttä. Elikkä Palo, Varjonen laidoilla, Ylönen keskellä. Ja Jyp nousee. Mainio syöttö sieltä poikittaa ja Lehkosen yhtä mainio torjunta. Ja uusi torjunta, tuleeko avopaikka? Ei tule. Siitä saatiin kiekko lyötyä keskialueelle. Nyt on Leinonen ongelmissa, mutta mainiosti hoitaa. Jypin maalivahti sulkee kiekon tuolla omalla puolustusalueellaan. Ja näin tuo vaarallinen tilanne, joka oli siinä HPK:lle syntymässä, kuivuu ainakin tältä erää. Näin, aloitetaan tuolta Jypin puolustusalueelta. Veli-Pekka Hort, Jirsi Jonak ovat tässä Joni Liuksen ketjun takana puolustamassa. Ja HPK:lta on Kivilän kenttä siellä, eli Pasi Kivilä, Mika Lartama ja Ilkka Sinisalo puolustajina siellä, Marko Tuulola ja Alleen. Mainio katko siinä Kivilältä. Kaksi pakkia vastassa. Leinonen poimii kuin Marjan tuon Kivilän vedon. Se oli löysä veto ja Leinosella ei ollut siinä ongelmia. Ja mainio syöttö siitä ja vetopaikkaan pääseekö Joni Lius? Ei pääse. Se oli Riihijärven syöttö. Riihijärvi näki mainiosti siellä Joni Liuksen menossa, mutta Lius ei kuitenkaan pystynyt vetämään. Siitä sanoisin, että kantti ei tällä kertaa Joni Liuksella riittänyt tuossa vetämään. Paikka oli kyllä. Ja Kapusta nostaa, Toupa lajaa keskelle Jypin puolustusneljötä sinne. Jyppiläiset ottavat kiekon juuri niin kuin äsken tuli puhuttua. Kovin montaa miestä näissä playoffeissa ei todellakaan pääse helposti ohittamaan. Siinä pitää hyvät tuurit käydä, jos se onnistuu. Seppo Kuuririutta, toinen tämän ottelun linjat miehistä, on valmiina pudottamaan kiekon. Paananen voittaa aloituksen, Kapustaa vastaan, mutta uusi aloitus näyttää sieltä Seppo Mäkelä. Ja näin aloitetaan uudestaan. Seppo Kuuririutta ja toisella laidalla on tänään Jari Ringbom, Seppo Mäkelän apuna. Aloitukseen kyyristyy Radek Toupal. Vastaan tulee sieltä Doletsal. Anteeksi, Jarmo Jokinen siellä oli vastassa numerolla 28. Tässä Paanasen kentässä hän pelaavat tietysti Mika Paananen keskellä. Laidoilla on Jyrki Jokinen 28 ja Marko Virtanen numero 12. Näin aloitetaan tuolla HPK:n puolella kenttää. Jyp saa jälleen kiekon haltuunsa. Tässä tuntuu olevan vähän samaa meininkiä kuin edellisessäkin
HPK:n kotiottelussa. Jyppi tuntuu voittamaan nuo aloitukset melko säännöllisesti. Sanoisin, että ehkä 10-1 ovat nuo aloitukset tällä hetkellä Jypin hyväksi. Ja se antaa aina sitten avaimet Jypin käsiin, kun kiekko saadaan välittömästi aloituksesta oman joukkueen haltuun. Ja noissa aloituksissa tuntuu piilevän ainakin tällä hetkellä Jypin voima. Peliä on käyty tällä hetkellä 9 minuuttia ja taululla ovat numerot 0-1. Jyväskyläläiset johtavat ja ovat tällä hetkellä siis kiinni tuossa loppuottelupaikassa. Maalissa Marko Virtanen katkaisee pelin. Ja tietysti tuolla Jypin maalissa pelaa Marko Leinonen eikä suinkaan Virtanen. Mutta dementia iskee joskus näissä selostushommissakin sen verran ja tässä tilanteessa, kun peli on 0-1, niin jotain pitäisi keksiä. Mutta sovitaan, että se on Marko Leinonen, joka siellä torjuu. Ja Marko Virtanen pelaa numerolla 12 tuolla kentällä. Laukaus ja Leinonen ongelmissa, mutta pitää hyvin kutinsa tuolla Jypin maalissa ainakin toistaiseksi. Ja siinä HPK on tasoitus enemmän kuin lähellä, mutta mainiosti Leinonen hoitaa jälleen. Ja Jyväskylän vaihtoaitiossa päät nyökkäilevät tyytyväisenä, kun Leinonen hoitaa tonttinsa todella tyylikkäästi. Aloitus Leinosen maalista katsottuna vasemmasta P-pisteestä. HPK saa kiekon, Myllykoski ampuu, mutta siinä on Jypin pelaajien jalat edessä. Hieno syöttö Toopalilta ja veto siitä, mutta yli maalin menee tuo kapusta. Veto tällä kertaa Laukkanen. Kiekon ottaa kuitenkin Veli-Pekka Hort siellä. Nyt siellä taistellaan kiekosta. Kapusta ei saa kiekkoa haltuunsa. Ja näin Jyppi lähtee nostamaan peliä. Jirsi Jonak, tsekkiläispuolustaja, näkee siellä Veli-Pekka Hordin. Tuolla toisella puolella syöttää Hordille. Kerho lähtee karvaamaan melko korkealta. Hort näkee mainiosti laidassa Mika Paanasen. Marko Virtanen on siellä menossa maalille. Häntä pitää siellä Mikko Myllykoski. Myllykoski pelasi mainiosti tuon tilanteen. Laukkanen lähtee nousemaan. Nousee itse. Laukkanen ja ampuu. Ja kiekko pomppaa Leinosen sylistä tuonne nurkkaan. Jarkko Varvio on siellä paikalla. Varvio katsoo. Antaa mainiosti kapustalle. Kapusta takaisin Varviolle ja Varvio veto. Ja Leinonen torjuu jälleen tosi mainiosti. Todella mainiosti on Leinonen aloittanut tuolla Jypin maalissa tämän pelin. Ei tarvitse Hannu Aravirran olla huolissaan maalivahtivalinnastaan tuolla Jypin vaihtoaitiossa. Ari-Pekka Siekkinen on kuumeessa, Leinonen joutui peliin, mutta ainakin tähän saakka täyttänyt tonttinsa todella loistavasti. Marko Palo. Ja jälleen HPK häviää aloituksen. Nuo aloitukset pitäisi kyllä pystyä voittamaan, mutta HPK ei niitä tähän mennessä ole pystynyt voittamaan. Timo Lehkonen pudottaa kiekon peliin. Varjonen lähtee nostamaan HPK:n peliä. Mainiosti Palolle. Palo heittää päätyyn. Pääseekö Ylönen kiekkoon? Ei pääse koskaan, sillä Leinonen heittää tuonne Doletsaalille sen. Jirsi Doletsaal kaatuu kuitenkin. Palo on siinä kärppänä vieressä. Doletsaal pystyy toimittamaan kiekon kuitenkin keskialueelle. Ja näin, ei muuta kuin uudet eväät ja kiekko Jypin päätyyn. HPK vaihtaa lennossa alleen ja Tuulolla tulevat kentälle. Kivilä tulee kentälle, Sinisalo siellä johonkin. Sinisalo, Kivilä hakee paikkaa keskellä. Palo on vielä kentällä, poikittaissyöttö Tuulolle, kiekko pomppaa ilkeästi, Doletsaal pääsee kiekkoon ja Tuulolla lähtee varmistamaan taaksepäin tällä kertaa. Elikkä tarkkaa puolustuspeliä on tarkoitus tässä pelissä varmastikin pelata, linjamiehet näyttävät, että tuo ei ole pitkä. Ja näin HPK joutuu rakentamaan, Lartama lähtee nostamaan peliä, Sinisalo katsoo, joutuu heittämään, päätyy Lartamaan, ei ehdi perään, koska joutui pysähtymään tuossa ennen siniviivaa. Ja näin lähtee Jyppi jälleen sitten nostamaan omalta puoleltaan peliä ja tuosta on seurauksena sitten pitkä ja aloitus tulee tänne Jypin puolustusalueelle. Jari Lindroos ja Radek Toupal 2-2-5. Ja tällä kertaa voitetaan. Siinä oli Tomas Kapusta voitti aloituksen ja siitä päästiin laukomaankin. Noin se on nimenomaan, kun nuo aloitukset voitetaan, niistä syntyy heti sitten tilanteita. Ja joku niistä saattaa johtaa tänäänkin täällä Rinkelinmäellä tulokseen. Peli on tällä hetkellä 0-1, eli jyväskyläläiset johtavat. Peliä on käyty
12 minuuttia ja 10 sekuntia aivan hetken kuluttua. Osoitteet on syöttö sieltä Radek Toupalilta HPK:n puolustusalueelta. Mikko Myllykoski, mainiosti playoffit pelannut nuori puolustaja, meni siinä kiekkoon ja antoi syötön tuohon keskialueelle. Siitä lähdetään laukaus ja Leinonen pudottaa, mutta on sitten kärppänä tuon hanskansa kanssa kiekon päällä. Ja aloitus tulee tuohon Jypin B-aloituspisteeseen. Harri Laurila siinä käy sanomassa tuolle Leinoselle, hyvin menee. Ja jyppiläiset ovat varmasti tyytyväisiä maalivahtinsa esityksiin. Torjuntoja on kertynyt Leinoselle todella runsaasti tässä. Lehkosella ei ole kuin pari kolme torjuntaa, 13 torjuntaa tässä vaiheessa. Ja Lehkosella 4 torjuntaa, kun peliä on käyty 12,5 minuuttia. Numerot ovat taululla 0-1. Siis 13 torjuntaa on jo tällä hetkellä Jypin maalivahti Marko Leinosella, kun Timo Lehkonen HPK-maalissa on torjunut 4 ja numerot ovat 0-1. Tällaista on jääkiekko joskus vähän samantapaista tuntuu olevan kuin Jyväskylässäkin oli tuo kolmas erä. Eli HPK painaa ja painaa, ampuu, mutta Jyppi on ainakin toistaiseksi tällä kertaa kestänyt tuon. Saa sitten nähdä, riittävätkö Jypin rahkeet tässä kaikki 3 erää ja kestääkö tuo Leinosen hyvä vire. Tähän saakka ainakin todetaan, että Leinonen on ollut kentän paras pelaaja tässä ensimmäisen erän 13 ensimmäisen minuutin aikana. Ja Ilkka Sinisalo lähtee nousemaan, nousee, painaa siitä pakkien välistä ja Mäkelän käsi on pystyssä. Siitä on tulossa tämän ottelun ensimmäinen jäähy, kun peliä on käyty 13 ja 11. Lähtee sieltä Jypin puolustaja jäähylle ja se on Jarmo Jokilahti numero 4. Joka menee sinne jäähyaitioon kaadettuaan Ilkka Sinisalon sääntöjen vastaisesti. Ja nyt ovat sitten HPK:lla nuo avaimet käsissään. HPK:n ylivoimapeli tosin ei välttämättä ole niin kauhean hyvää näissä semifinaalipeleissä ollut. Mutta jospa uusi kuu olisi uudet tuulet tuonut tuohon. Ja katsotaan sitten Lartama, Sinisalo, Kivilä ja Alleen ja Tuulolla puolustajina. Siellä Leinonen valmiina maalissa. HPK saa kiekon haltuunsa. Laukaus, joka kuitenkin osuu Jyppi hyökkääjään. Jypillä ovat siellä hyökkäjinä Kurkinen ja Lindroos. Puolustajina siellä luistelevat tietenkin Heikkinen ja Laurila. Tuulola. Ja kiekko saadaan tuonne Jypin alueelle, mutta kovin vaisu oli tuo Sinisalon kiekon vienti. Jyppi saa näin kiekon haltuunsa ja pystyy purkamaan jälleen tuonne keskialueelle. Kovasti takkuisesti lähtee tuo HPK:n ylivoimakäyntiin. Sitä on 0,5 minuuttia pelattu tällä hetkellä. Sinisaloa haetaan tuolta päädystä. Kurkinen ei kuitenkaan ota kiekkoa. Siihen pääsee Kivilä kiekkoon kiinni. Mutta pystyykö pitämään sen? Harri Laurilalla kiekko ja Laurila purkaa tuonne aina HPK:n päätyyn saakka, kun ylivoima on pelattu 50 sekuntia ja sitä on 1:10 jäljellä tällä hetkellä. HPK vaihtoi lennossa. Kapustat ovat jäällä ja mitä nyt tapahtuu pakkina? Ovat siellä sitten Laukkanen ja Marttila. Marttilalla juuri kiekko, Jarkko Varvio. Tuomas Kapusta on tuolla päädyssä, Toupal on tuossa maalin edessä. Laukkanen ampuu, Leinonen ei tiedä missä kiekko on, torjui päällään, mutta on sitten jo kiekossa. Ja kiekko menee siitä muutaman sentin ohi Jypin maalin takatolpan. Varvio, Kapusta, Toupal on siellä maalin edessä jälleen. Munk on siellä open, ja siinä on maali! Mainio syöttö sieltä, Jarkko Varvio tekee maalin. Tuomas Kapusta syöttää ja tyhjään maaliin pääsee iskemään Jarkko Varvio ajassa 14.42. Mainiosti näkee siitä Tuomas Kapusta Jarkko Varvion. Syöttää tuosta Jypin maalin edestä poikittain ja Varvion toinen. Ja toinen Varvion playoff-maali on nyt sitten tehty. Ja maalin syöttäjänä on 25, eli Tuomas Kapusta. Tällä hetkellä Rinkelimäki karjuu. Peli on tasan 1-1. Saanko näytteen tuosta Rinkelimäen karjunnasta? Hyvä kerho. Näin Rinkelimäen yleisö palkitsee sankarinsa 1-1 tasoituksesta. Ja tuo ääni kuului Antti Korpimaalle, jonka varmasti monet tuntevatkin. Antti päästi tuossa sellaisen Tartsan kiljahduksen. Ja
Peli on jälleen sitten käynnissä, syötteenä tuohon maaliin oli luonnollisesti Tomas Kapusta, joka mainiosti antoi tuon syötön poikittain tuolta maalin edestä ja mainiosti pelannut Jyväskyläläismaalivahti Marko Leinonen oli voimaton siinä tilanteessa. Nyt kerron miehet jo sitten kaatuilevat toisiinsa siellä. Maalihan oli Varvion toinen näissä pudotuspeleissä. Ja Tomas Kapustalle tuosta syöttöpiste, kun merkataan, voidaan kertoa, että se oli Kapustalle sitten näissä playoff-peleissä kolmas piste. Ja jälleen siellä miehet pyörivät ja kaatuilevat toisiinsa. Lartama lyö varmuuden vuoksi kiekon tuonne Jypin päätyyn. Ja Harri Laurila on tuolla Jypin maalin takana tällä hetkellä. Nostaa Jypin peliä sieltä, mutta ei saa sitä kuitenkaan nousemaan. Kivilä haki siitä Sinisaloa, mutta Sinisalo oli jo ehtinyt hiukan liian pitkälle. Kurkinen ja pakki, saako siitä? Timo Lehkonen mainio torjunta. Ja aivan hiuksen hienosti ohi HPK maalin menee tuo Markku Heikkisen veto siitä. Heikkinen sutaisi kiekon ja se oli onnella mennä tuonne HPK maaliin. Lasse Nieminen. Jari Lindroos oli hyvin sidottuna siinä maalin edessä. Laurila nostaa kiekon tuonne HPK:n puolustusalueelle, Tuulola Kapustalle. Kapusta painaa, vastassa on siinä Kurkinen, Kapusta katsoo, vaihto saadaan rauhassa tehdä. Toupa tulee kentälle sieltä myöskin, Toupa saakin kiekon saman tien. Hieno syöttö siitä ja Varvio on menossa. Olisiko tänään se päivä, jolloin Jarkko Varvion maalihanat aukeavat? Sitä on täällä Rinkelimäellä odotettu näiden semifinaalien aikana. Ja Mäkelä viheltää tuosta käsi syötön niin kuin pitikin. Ensimmäistä erää Rinkelimäellä käyty 16.39 ja peli on 1-1 tässä ratkaisevassa viidennessä playoff-semifinaaliottelussa, josta voittaja menee loppuotteluun sunnuntaiksi Turkuun TPS:ää metsästämään. Ja näin ollaan sitten tässä ensimmäisen erän loppuilla, vajaa 3,5 minuuttia on peliaikaa jäljellä. HPK:lla on ollut hyvä ote tähän peliin tässäkin erässä, mutta Jyp pääsi lähes ensimmäistä laukauksesta tekee tuo maalin, kun Harri Laurila pääsi ajassa 5.14 ampumaan ruuhkan takaa laukauksen, jota Timo Lehkonen ei nähnyt, ja se painui tuonne HPK-maaliin. Ja siinä Varvio, mutta ampuu pahasti ohi, epäonnistuu laukauksessaan tällä kertaa, ja Jyppi pääsee nostamaan peliä siinä, raisutaklaus siinä, ja nyt sitten painitaan tuossa Jypin vaihtoehtojen edessä Laukkanen ja Jyrki Jokinen. Siinä ovat sitten painimassa keskenään. Seppo Mäkelä näyttää siitä ainakin Janne Laukkasen jäähylle ja lähtee siitä myöskin sitten Jypin 28 Jyrki Jokinen jäähylle, kun ensimmäistä erää on pelattu 17:20. Jypin Jokinen ja HPK:n Janne Laukkanen, HPK:n kapteeni, saavat 2 minuutin jäähyn keskenäisestä nahistelusta. Ja näin on peli jälleen käynnissä. Niin, 5.14 oli ensimmäistä erää käyty, kun Harri Laurila, Jypin numero 44, pääsi tuosta Mika Paanasen ja Marko Virtasen syötöstä muuttamaan taululle numerot 01, ja Rinkelinmäki vaimeni hetkeksi, mutta sen jälkeen kannustus on ollut kahta parempaa HPK:lle. On hienoa nähdä, että Rinkelinmäki elää tänään HPK mukana täällä, ja tasoitus tuli ylivoimassa ajassa 14.42, kun Jarmo Jokilahti, Jypin puolustaja, istui jäähyllä. Sai Jarkko Varvio todellisen aamupalan Tomas Kapustalta, ja 1-1 numerot olivat siis ajassa 14.42 tuolla taululla, ja tällä hetkellä ensimmäistä erää jäljellä 18 ja 12 on pelattu, eli 1.45 on erää jäljellä, kun Jypillä on paikka. Timo Lehkonen, mainiosti näissä playoff-peleissä pelannut HPK-maalivahti, torjuu jälleen tuota Jypin tekevää maalia. Ei varmasti voi Lehkosen syyksi pistää, se tuli täydestä maskista tuo laukaus, ja nyt nousee Marko Alleen ja ampuu yli Leinosen vartioiman maalin, menee tuo. Tuolla Jypin maalissa pelaa siis Marko Leinonen, Ari-Pekka Siekkinen on kuumesairaana ja vatsataudissa, ja Jyppi on joutunut kakkosmaalivahtiinsa turvautumaan ensimmäistä kertaa näissä playoffeissa,
Ja tässä ratkaisevassa pelissä Hannu Aravirta oli ennen peliä hiukan varpaillaan tuosta, mutta Leinosen esityksen perusteella tässä ensimmäisessä erässä Jypin maalivahtivalinta on mielestäni ollut, sanoisin, aivan oikea. Ensimmäisen erän viimeinen peliminuutti lähtee käyntiin, kun Jyrki Jokinen ja Janne Laukkanen istuvat tuolla jäähyllä. Ja näin on erää jäljellä 45 sekuntia. Päättyykö tämä erä sitten lukuihin 1-1? Hyvät TV-katsojat, te olette nähneet tasaista playoff-vääntöä. HPK:lla on ote ollut, mutta tulos on kuitenkin 1-1 Jypille tuon yhden onnistuneen laukauksen perusteella. Maalivahtien torjunnat tässä ensimmäisessä erässä ovat varmastikin olleet tähän mennessä sitä luokkaa, että Leinonen on torjunut tuolla Jypin maalissa 14 kertaa, kun Lehkonen on puuttunut 7 kertaa pelin kulkuun. Siinä Rinkelinmäen yleisö jo vaatii sitten jäähyä Jypille, sitä ei kuitenkaan vihelletty. Ja näin lähtee Jyppi sitten viimeistä kertaa tässä erässä rakentamaan, kun 5 sekuntia on peliaikaa jäljellä. Tämä erä taitaa päättyä näihin lukemiin kyllä 1-1 numeroissa. Lähdetään erätauolle viidennessä ratkaisevassa playoff-pelissä. Kumpi kohtaa vuorineuvokset Turussa? Maalivahtien torjunnat 15-7. Siis Jypin maalivahti torjui 15 kertaa, HPK maalivahti 7 kertaa. Se kertoo, että ote oli HPK:lla. Maalit ovat kuitenkin tasan 1-1. Tervetuloa mukaan ottelun toiseen erään. Ja näin lähtee ottelun toinen erä käyntiin numeroista 1-1. Ja ollaan siis tässä viidennessä ja ratkaisevassa playoff-ottelussa HPK ja Jypin välillä. Tuulola. Ja sieltä nostetaan kiekko aina tuonne Jypin päätyyn saakka. Aloitus tulee HPK puolustusalueelle. Jari Lindroos ja Mika Lartama olivat vastakkain siinä aloituksessa. Kiekko tuonne keskialueelle saakka. Ja sieltä lähtee sitten Jyppi nostamaan puolustaja. Heikkinen lyö kiekon tuonne HPK:n päätyyn. Sieltä lähdetään nostamaan huono purku sieltä Tuulolalta. Ja uudelleen Tuulolalta huono purku. Mutta saman tien myöskin Ara syöttö Jyväskylän syökkäjältä, kun Lartama lähtee nostamaan vastassaan Heikkinen. Lartama ja tosi hienosti tulee Sinisalo tilanteeseen. Mutta Leinonen, joka pelasi ensimmäisen erän todella mainiosti tuolla Jypin maalissa, veti jälleen kerran pitemmän korren. Marko Leinonen pelaa siis tänään Ari-Pekka Siekkisen tilalla tuolla Jypin maalissa. Siekkinen on kuumesairaana ja näin Jyppi on joutunut tässä ottelussa ottamaan kakkosmaalivahtinsa, joka ensimmäisessä erässä torjui 15 kertaa todella loistavasti. Ja nyt on paikka siinä, mutta mainiosti torjuu Lehkonen tuo Riihijärven yrityksen. Timo Lehkonen on tänäänkin pelannut todella hyvin. Molemmat maalivahdit ovat olleet todella mainioita. Yksi maali on molempiin maaleihin mennyt. 1-1 numeroissa siis ollaan ja toista erää käyty 1-20, kun HPK painaa ja Leinonen jälleen poimii kuin Marjan tuon kiekon. Peli jälleen käynnissä ja ensimmäisessä erässä siis ote oli aika vahvasti HPK:n hallussa laukausten suhteen. Laukaukset olivat siis 15-7, mutta maalit 1-1. Jääkiekossa käy usein näin. Osasyynä oli tuo Marko Leinosen mainio peli tuolla Jypin maalissa, mutta uskon, että jos HPK jaksaa painaa tämän ottelun kaikki kolme erää, niin kyllä tästä hyvää seuraa. Timo Lehkonen torjuu ja verkot tuolla maalin takana heilahtavat. Katko tulee ja aloitus B-pisteeseen Lehkosen maalista katsottuna oikealle. Mika Paananen ja Mika Lartama vastakkain aloituksessa. Paananen voittaa aloituksen. Jyppi voitti huolestuttavan paljon aloituksia ensimmäisessä erässä ja on voittanut näissä HPK-Jyp-otteluissa muutenkin aloituksia aivan liikaa. Ja saanut aina sitten tuon pelivälineen haltuunsa ja päässyt kehittelemään omia hyökkäyksiään. Aloituksia pitäisi voittaa HPK enemmän kuin Paananen ampuu mainiosti siinä kuitenkin puolustaja alleen välissä ja kiekko tuonne yli reunuksen. Ja tällä kertaa aloitus tulee jälleen tuonne Lehkosen maalista katsottuna vasemmanpuoleiseen B-pisteeseen. Aloitus ja jälleen Jyppi saa aloituksesta kiekon haltuunsa. Kerhon pitäisi pystyä voittamaan noita aloituksia.
Ykköskentällinen on Kerholta siellä ja vastassa on tuo Jari Lindroosin kenttä. Lindroosin rinnalla luistelevat tänään 6 Lasse Nieminen ja 30 Risto Kurkinen. Eli kokemusta on tuossa Jypin ykköskentässä todella reilusti. Jarkko Varvio teki HPK-maalin ensimmäisessä erässä ylivoimalla, mutta menetti äsken kiekon tuossa Lindroosille. Lindroos syöttää mainiosti Lasse Niemistä, koukitaan siinä ja Nieminen ei pysty sitten Toopalilta kiekkoa pois ottamaan. Lindroosilla kiekko. Lindroos näkee mainiosti siinä riihiä. Siinä oli sitten Risto Kurkinen tietenkin tuo, joka oli yrittämässä numero 30. On Kurkinen, olin sanomassa Riihijärvi, kun Riihijärvihän tuossa yleensä pelaa, mutta Kurkinen on tällä kertaa siis tänään tuossa Jari Lindroosin vierellä. Ja jälleen Jyppi voittaa aloituksen. Jarmo Jokilahti, mainio syöttö ja Timo Lehkosen yhtä mainio torjunta. Ampujana siinä oli Jyrki Jokinen. Joni Lius aloituksessa, vastassa oli Mika Lartama. Tällä kertaa kiekko saadaan HPK:n haltuun. Äskeisessä tilanteessa oli laukojana ei suinkaan Jokinen, vaan Ari Haamuhaanpää. Numero 29 juuri siellä taistelee kiekosta Marko Allenin kanssa. Allenkaan ei saa otetta kiekkoon. Sieltä nousee. Lehkonen torjuu mainiosti. Lehkosen mainio torjunta ja jäähyn merkiksi. Jypille on tulossa jäähy sieltä. Seppo Mäkelän käsi on pystyssä ja Jypin pelaaja lähtee siitä jäähylle kaadettuaan siinä Mika Lartaman. Ja Seppo Mäkelä ajassa 3.48 osoittaa jäähylle sieltä Jypin puolustajan Jari Munkin. Vaasasta kotoisin syntyisin oleva Munk lähtee jäähylle. Numero 24 on siis Jari Munk ja hän menee tuonne jäähylle. HPK teki maalin edellisessä ylivoimatilanteessaan ja saapa nähdä mitä tapahtuu. Nyt sitten jälleen ovat avaimet HPK on käsissä. Peliä on käyty 3.48 kun Jari Munk saa siis Mika Lartaman kaatamisesta 2-minuuttisen. Ja kapustan kentällinen on jäällä. HPK:sta vastassa on Lindroos, Kurkinen, Heikkinen ja Laurila. Eli Karavirta luottaa tuohon samaan kentälliseen, joka on pelannut näitä alivoimia tässä aikaisemminkin. HPK-valmentaja kaksikko Hietanen, Savolainen luottaa ykköseen, joka teki maalin edellisen kerran alivoimaa vastaan pelatessaan. Janne Laukkanen tuo kiekon tuonne päätyyn ja Laukkasen puolustajaparina ei tässä ole suinkaan Mikko Myllykoski, vaan Niko Marttila on tuolla vasempana puolustajina. Kun Jyppi pääsee purkamaan kiekon tuonne keskialueelle, Risto Kurkinen on karvaamassa. Marttila ja 2 viivaa näyttää sieltä linjatuomari. Linjureinahan ovat tänään Jari Ringbom ja Seppo Kuririutta. Seppo Mäkelä on tämän ottelun päätuomarina. Kentällisiä vaihdetaan. Kivilät tulevat kentälle HPK:sta ja Jypistä Marko Virtanen, Jirsi Jonak, Veli-Pekka Hoord ja Lasse Nieminen. Lartama voittaa aloituksen, Marko Tuulola ja Alleen ovat pakkeina. Lartama nostaa mainiosti Sinisalo, näkee siitä Lartama. Lartama ajaa mainiosti siitä, näkee siellä sitten tuon Kivilän, mutta Kivilä ei pysty tuosta ilmasta tulleesta syötöstä jatkamaan. Leinonen torjuu Alleenin vedon ja Jyppi purkaa aina tuonne Lehkoselle saakka, kun ylivoimaa on jäljellä 1 minuutti, hiukan vajaa sekin. Heti tämä Kivilän kenttä loi tilanteen kuitenkin tuonne. Ykkönen ei saanut tällä kertaa tilannetta aikaiseksi. Tuulola Alleenille. Alleen mainiosti siitä sitten Kivilälle. Kivilä Lartamalle. Sinisalo on menossa sinne maalille. Veli-Pekka Hoor tahdistaa. Kumpi saa kiekon? Alleenille saakka tulee tuo kiekko. Alleen heittää päädyn kautta Lartamalle. Lartama haki siinä Kivilää. Kivilä oli maalinnassa. Mainiosti Lartama jäi päätyyn. Saa tuon kiekon Tuulolla, pystyy sen sinne toimittamaan. Sinisalo taistelussa Veli-Pekka Hoordia vastaan. Hoord sulkee kiekon reunukseen. Siellä Hoordin luistimen takana on kiekko tällä hetkellä. Sinisalo ja Lartama molemmat ovat ronkkimassa. Ja Marko Virtanen pääsee kiekkoon. Mainio katko siinä kuitenkin. Mutta nyt pääsee Jyp 2-1 ylivoima hyökkäykseen. Ja laukaus Timo Lehkonen torjuu ampojana. Siinä oli Marko Virtanen, joka kuitenkin
vetäisi ohi tuosta. Siinä oli myöskin Lehkosen näpit välissä. Ja 2-1 tilanne jäi Jypiltä siinä hyödyntämättä, kun Ylösen kentällinen on sitten jo Liuksen kentällistä vastaan tuolla jäällä. Elikkä Juha Ylönen 20, Marko Palo 13 ja Tommi Varjonen 26. Joni Liuksen kentällisessähän siellä ovat 17 Lius, 29 Haanpää ja 21 Juha Riihijärvi. Riihijärvihän on nivusvammasta kärsinyt näissä playoff-peleissä ja pelaa tänään sitten täällä kerhoa vastaan kuitenkin, kun Marko Palo näkee mainiosti Varjosen. Varjonen ampuu, mutta hiuksen hienosti ohi Jypin maalin. Nyt tuntuu olevan kerholla jälleen otetta tässä ja Jypin puolustus on vaikeuksissa. Siellä Jarmo Rantanen Tommi Varjosta vastaan. Kiekko on sitten Ylösellä. Ylönen näkee palon maalin edessä. Ei kuitenkaan ole yhtään HPK-pelaajaa, kun Rantanen sitoo Varjosen siellä. Palo tulee. Tuleeko paikka siihen? Kiekko pyörii. Palo yrittää potkia ja Leinonen sulkee kiekon hanskansa alle. Peli katko ja aloitus tuolta Jypin puolustusalueelta samalla, kun kentällisiä sitten vaihdetaan ja uudet aloittajat tulevat kentälle. Tomas Kapusta on siellä valmiina aloittamaan ja vastaansa hän tulee saamaan varmastikin Jari Lindroosin. Kapusta syötti tässä ottelussa tuon Varvion tekemän maalin, kun ensimmäistä erää oli pelattu 14.42. Nyt on 7 minuuttia täynnä tätä ottelun toista erää ja taululla ovat edelleen numerot 1-1 tässä viidennessä ja ratkaisevassa playoff-semifinaaliottelussa. Voittaja pelaa sunnuntaina Suomen mestaruudesta ensimmäisen pelin TPS vastaan Turun Typoonissa. Onko se sitten HPK vai JYP? Sitä me tässä jännitämme vielä ainakin seuraavat 30 minuuttia reilut tätä peliaikaa, sillä nyt on käyty 7.5 minuuttia ja peli on siis 1-1, kun Toupal syöttää, ampuu ja Leinonen torjuu tuon Toupalin vedon. Siinä Toupal ja Kapusta yhdessä rakensivat tilannetta, Toupal ampui yllättäen, mutta Marko Leinonen torjui jälleen mainiosti tuolla Jypin maalissa. Tasaista on ainakin maalivahtien torjuntojen perusteella tämä ottelu tässä toisessa erässä ollut, sillä Jypin maalivahti Leinonen on torjunut 6 ja Lehkonen tuolla HPK-maalissa 5, kun erää on pelattu hetken kuluttua 8 minuuttia. Elikkä tasaista vääntöä. Pasi Kivilä vastassa Veli-Pekka Hort ja Leinonen jälleen puuttuu peliin, toimittaa kiekon tuonne vaarattomille vesille. Siellä Jyrki Jokinen ja Ilkka Sinisalo ovat vastakkain. Jokinen, saako Sinisalo sieltä kiekkoa? Kaksikin Jypin miestä, Hort menee avuksi, onhan siellä tietysti Mika Lartamakin. Ja nyt sitten Mäkelä viheltää sieltä sitten jäähyn nähdäkseni. Vai viheltääkö aloituksen tuonne keskialueelle? Käsi syöttöä, Lartama lähtee sieltä jäähylle ajassa 8.04. Saa Mika Lartama jäähyn ja Seppo Mäkelä pistää siis Lartaman jäähylle. Laita taklaus on syynä tuohon Lartaman jäähyyn. Nyt minä hiukan ihmettelen tuota Seppo Mäkelän linjaa tuossa, mutta näinhän siinä oli, että siinä Lartama ehkä hiukan selkään jyppiläispelaajaa painoi. Ja näin Jypillä on nyt sitten tässä ottelussa ensimmäisen kerran ylivoima HPK:ta vastaan. Siellä ovat Ylönen, Palo, Haapamäki ja Marttila HPK:sta. Ja Jypillä on tuo Joni Liuksen kentällinen siellä, eli Lius Haanpää Jyri kiekon kanssa. Munk Jokilahti ampuu 100 metriä ohi HPK maalin ja kiekko menee aina tuonne keskialueelle saakka. Munk oli siinä hiukan huolimaton eikä katkaissut tuota. Joni Lius kyttäsi mainiosti täällä, mutta Jari Haapamäki oli yhtä mainiosti vastassa. Ja molemmat joukkueet vaihtavat nyt sitten lennossa. Lindroosit tulevat kentälle Jypistä ja HPK:lta tulee sinne Kapusta ja Toupal. Janne Laukkanen ja pitkä on tuosta seurauksena. Aloitus tuonne Jypin päätyyn. Jällä. Ja näin laukaus sieltä, mutta Leinonen torjuu jälleen. Se oli Marko Alleen, joka ampui. Alleen on tässä Janne Laukkasen kanssa puolustajaparina.
ja hyökkäjinä siis Kapusta ja Toupal vastassaan. Nieminen, Lindroos ja sitten tietysti myöskin Risto Kurkinen puolustajaparina. Jypilä sieltä nostamassa Harri Laurila tuota Jypin peliä, mutta Laurilalta otetaan kiekko kuin marja pois. Ja alleen purkaa vaivattomasti. Markku Heikkinen on tämä toinen puolustaja, joka juuri siinä oli kiekon kanssa. Siellä haparoi hiukan Lasse Nieminen ja näin HPK vaihtaa jälleen lennossa. Juha Ylönen ja Marko Palo ovat jälleen kentällä. Kun peliä nostaa, sitten Jari Lindroos antaa Heikkiselle. Heikkinen ei saa pidettyä, vaan Ylönen purkaa mainiosti. Ja kiekkoon on menossa Marko Palo, mitä tekee maalivahti Leinonen. Uhkarohkea syöttö tänne. Ja siitä vihelletään sitten kaksi viivaa. Marko Virtanen oli siinä jo innoissaan menossa Timo Lehkosta kohti. Mutta tuomarit olivat tällä kertaakin ajan tasalla tässä playoffien viidennessä semifinaalipelissä, jossa ratkaistaan TPS-vastustaja ensimmäiseen loppuotteluun. Jäähyä on jäljellä tällä hetkellä enää 5 sekuntia ja HPK tuntuu selviävän tästä alivoimatilanteestaan. Erää on pelattu puoleen väliin, eli tämä ottelu on puolessa välissä. Numerot ovat 1-1 ja Rinkelinmäki on mykistynyt. Hiukan täällä kädet läpsävät, mutta kyllä Rinkelinmäeltä saisi enemmänkin kotijoukkueelle tätä kannustusta tulla. Mutta nyt täällä näköjään jännitetään niin, että hämäläiskädet eivät kovasti läpsytä, vaan enemmänkin puristetaan. Puristavatko pelaajatkin tuolla kentällä mailaa? Eivät ainakaan tässä minun mielestäni tämän pelin aikana, kun siinä Jyppi on päästä sitten todella hyvin läpi. Mutta HPK katkaisee mainiosti. Uusi yritys sieltä. Mailat ovat aika korkealla. Jirsi Doletsaali ja Mika Lartama siinä olivat vastakkain, kun Lehkonen torjuu. Ja paitsi on merkiksi, sieltä linjatuomari Ringbumin käsi on pystyssä. Ja aloitus tulee keskialueelle. Ja nyt se meneekin väärinpäin. Näin sanoo Harri Järvi. Mitä sanoit, Harri Järvi? Niin, että joukkueen pitäisi sytyttää yleisö. Ja minun mielestä pitäisi olla niin päin, että yleisö sytyttää joukkueen. Näin sanoo Harri Järvi, kokenut tuomari, joka on täällä myöskin vierelläni. Ja kun kuvaamme tätä peliä teille. Ja Harri Järvi, hän on täällä erotuomaritarkkailijan ominaisuudessa varmastikin paikalla. Järvellä on noita SM-liigapelejä ja kansainvälisiä otteluita vihellettynä todella runsaasti. Hän on hämeenlinnalaista erotuomariperinnettä vienyt aikanaan eteenpäin todella voimakkaalla saralla ja vieläkin näissä erotuomarikoulutustehtävissä, tarkkailijatehtävissä toimii täällä Rinkelinmäellä näissä liigapeleissä. Harri Järvi, joka aikanaan myös esiintyi itse jalkapallomaajoukkueessamme ja teki siellä maalejakin, eräs Suomen tehokkaimpia hyökkäjiä, kun pelien perusteella ja niistä tehtyjen maalien perusteella arvioidaan jalkapalloilua. Mutta se siitä, mennään taas tähän peliin, kun peliä on käyty 11.20 ja Jypillä on siinä vetopaikka. Lehkonen pudottaa tuon vedon, ampujana oli Ari Haanpää siinä. Mutta kiekko ajautuu taas tuonne Jypin päätyyn ja sieltä vihelletään pitkä kiekko. Aloitus tulee HPK:n puolustusalueelle. HPK vaihtopenkillä istuvat tänään Markku Piikkilä, Toni Virta ja Jarkko Nikander. Ja kakkosmaalivahtina on tietysti tänään Petri Vileen. Ja täytyy aina muistaa myöskin, kun puhutaan joukkueista, että nämä pelaajat, jotka ovat tuolla vaihdossa ja nekin pelaajat, jotka eivät ole tänään pukeneet, he ovat kuitenkin niitä pelaajia, muun muassa Mika Kannisto, Esa Säteri ja kumppanit, jotka omalta osaltaan tässä joukkueessa tuovat tuon kilpailutilanteen ja luovat tätä tsemppiä. Eivät aina pääse peliin kuitenkaan mukaan, mutta ovat varmasti kiinteä osa tätä joukkuetta samalla tavalla kuin joukkueen valmentajatkin, jotka tuolla vaihtoaitiossa ovat. Kun Marko Palo ajaa sinne läpi ja Seppo Mäkelä viheltää tuosta jäähyn. Palo kaadetaan siinä läpiajossaan ajassa 11.55. Tämän erän kolmas jäähy on tosiasia ja jäähylle lähtee sieltä Jypin pelaaja tuonne jäähyaition. HPK pääsee pelaamaan ylivoimalla, kun Markku Heikkinen joutuu kaatamaan siinä läpiajossa olleen Palon.
Tuo on sitä parasta paloa voimalla tilanteessa ja puolustajan keinot ovat silloin vähissä, kun Marko-paloa pysäytellään. Ja nyt on sitten HPK:lla seuraavan 2 minuutin ajan ylivoima. Tai jos maali tulee, niin kuin me tietysti toivomme, niin sitten ylivoima on lyhyempi. Mutta yksi ylivoimatilanne HPK:lla on tässä erässä ollut. Samoin Jypilä, molemmat olivat tuloksettomia. Janne Laukkanen. Ykkönen on siellä kehissä tällä kertaa, Janne Laukkanen. Laukkaselle tulee vetopaikka, Maskikin on ohi hiuksen hienosti Jypin maali. Maalivahti oli kyllä siinä hyvin mukana. Jarkko Varvi oli jo siinä Risto Kurkisen kädestä mailan pois. Laukkasella vetopaikka, Laukkanen katsoo, ampuu. Kiekko pomppaa kuitenkin Kurkisesta tuonne taivaalle. Ja nyt on Radek Toupalilla sitten kiekko. Toupal Laukkaselle. Laukkanen katsoo, antaa takaisin Toupalille. Toupal katsoo, antaa kapustalle maalin taakse. Ja sieltä Toupal ottaa kiekon, näkee Varvion. Varvio katsoo, antaa takaisin. Ja siitä Laukkaselle, mutta Laukkasen menettää kiekon. Se tuleeko keskialueelle saakka? Ei tule ainakaan toistaiseksi kyllä. Keskialueelle saa Jyppi purettua ja ylivoimaa jäljellä 1-10. Hyviä paikkoja oli tässä ylivoimapelissä HPK:lla, mutta laukaukset eivät kuitenkaan tuonne Jypin maaliin saakka, ainakaan tähän saakka ole yltäneet. Ja me täällä katsomossa sitten jännitämme seuraavat minuuttia 10 sekuntia, josko HPK:n ylivoima toisi tulosta, kun Kivilät tulevat kentälle. Elikkä Mika Lartama kumartuu aloitukseen ja saa vastaansa Juha Riihijärven. Lartama voittaa aloituksen, ottaa saman tien itse sitten kiekon tuosta tuulolalta, heittää päätyyn, sinne luistelee Pasi Kivilä perässä. Jarmo Jokilahti kosketti sinne välillä kiekkoon, kun Lartama saa sen uudestaan Kivilä tuulolalle. Tuulola teki Jyppiä vastaan yhden maalin ylivoimalla tämän kentän takana ja toisena puolustajana on tietysti Marko Alleen. Jypin maalin takana on kiekko tällä hetkellä ja nyt Rinkelimäki elää mukana jo tässä sitten. Alleen. Ja Jypistä Juha Riihijärvi on pääsemässä, mutta ei pääse läpi, ajoin ampuu kaukaa, ampuu kuitenkin ohi HPK-maalin. Jari Munk siinä. Ja näin pääsee Kivilä sitten kiekkoon. Nyt on HPK:lla ylivoimahyökkäys. Ja laukaus ja Marko Leinonen torjuu todella loistavasti, kun 1.5 minuuttia ylivoimaa on jäljellä. Pasi Kivilä ampuu hyvin, mutta Marko Leinonen tuolla torjuu todella loistavasti ja minulla on vieressäni tässä Jyväskylän radiomies. Ja mitä sanot Leinosen torjunnasta? No täytyy kyllä sanoa, että mies on, vaikka on noin kylmiltään joutu kehiin, mutta täytyy myöntää, että Jypin selkäranka tällä hetkellä. Mistä tuommoinen Leinonen Jypin maali? Jypin omia kasvattajia. Viime kaudella on kakkosdivisioonassa Loheissa, mutta Aravirta antaa oikeille miehille peliaikaa, niin näin se käy. Ja mikä se oli, mitä Jyväskylässä kuunnellaan? Radio Keski-Suomi 99.3. No näin, 99.3 se on, kun Jyväskylässä ollaan. Sitähän kuunnellaan tietysti. Ja näin me saamme myös jyväskyläläiskommentteja tähän mukaan, tähän ohjelmaan tässä. Ja HPK joutuu tuolta omasta päädystään kaivamaan, kun 15 sekuntia on ylivoimaa jäljellä. Ja Ylösen kenttä on nyt sitten yrittämässä omaa ratkaisuaan. Ylönen päätyy saman tien perään. Jirsi Jonak ei pysty Ylöstä pysäyttämään. Ei pääse kiekkoon kiinni. Hetkeksi menettää varjonotteensa kiekkoon. Pääseekö Jyppi purkamaan? Ei pääse purkamaan. Haapamäki kiekkoon. Haapamäki heittää päätyyn. Siellä on palo Jonakkia vastassa. Ylöselle kiekko. Ylönen ja Haapamäellä on kiekko. Palolla. Palo ampuu. Ja varjoseen osuu tuo kiekko. Ja Leinonen puuttuu jälleen peliin siellä todella mainiosti. Näin joukkueet ovat tasalukuisena ja HPK:kaan ei pystynyt tuota ylivoimansa käyttämään tässä ottelun toisessa erässä, jota on pelattu 14-15, kun Janne Laukkanen ampuu. Leinonen hiukan haparoi siinä, mutta torjuu ja kun kiekko ei mene maaliin, se on silloin hyväksyttävä torjunta maalivahdilta. Laukkasella jälleen vetopaikka, mutta mainiosti siihen heittäytyy sitten Lasse Nieminen. Laukkanen taistelee. Kiekko on siellä jossain Niemisen ja Laukkasen välissä. Se on jo sitten irtikin tuosta miehestä ja Jyppi purkaa keskialueelle. Markku Heikkinen purkisen ja HPK vaihtaa lennossa. Laukkanen tulee pois sieltä. Sinne menee Tuulola. Sinne menee Toupal. Ja näin Tuulola lyö kiekon tuonne päätyyn. Alleen menee kentälle. Eli HPK ykkönen on nyt sitten siellä takanaan Tuulola ja Alleen, kun tulee pitkä kiekko ja aloitus tuonne Jypin päätyyn. Paljon torjunnat tällä hetkellä. HPK 12 Jyppi.
Ja kun torjunnat tuossa 7 minuutin kohdalla olivat 6-5, niin nyt täytyy sanoa, että tämä seuraava 7 minuuttinen on kyllä kulunut HPK-hallinnassa, niin kuin olette nähneetkin varmasti, sillä torjunnat ovat tällä hetkellä niin, että Marko Leinonen Jypimaalissa on torjunut 12 kertaa tässä erässä ja Timo Lehkonen HPK-maalissa vain 7 kertaa, mutta tehotonta on tuo HPK-pyöritys tällä kertaa ollut. Jyppi putsaa tuo maalin edustan aika hyvin mielestäni, ja tuon tyyppisiä uhrautuvia torjuntoja tulee, ja siinä on tulee sitten Mika Paanaselle paikka, mutta Tuomas Kapusta pystyy kiekon lyömään tuonne Jypin päätyyn. Siellä sitten miestä väännetään oikein olan takaa ja Mäkelä viheltää pelin poikki ja aloituksen Leinosen maalista katsottuna vasemmanpuoleiseen B-pisteeseen. Aloitus on jälleen tuolla Jypin päässä ja kiekko saadaan HPK:n haltuun. Sieltä Haapamäki ampuu. Haapamäen veto kuitenkin suoraan päin maalissa tänään olevaa Leinosta. Ja näin Jyppi saa kiekon. Pääsee 3-2 ylivoimahyökkäyksen, ei enää kun Lartamakin on mukana tuossa. Mainiosti siinä Juha Riihijärvi oli läpi ajossaan ja pääsi vielä sieltä sitten syötönkin heittämään, mutta kiekko on sitten jo HPK:n alussa. Jari Munkille menettää siinä Niko Marttila kiekon. Mainiosti antaa lius ja nyt Juha Riihijärvi, mutta ei pääse ampumaan. Pääseekö nyt siitä Niko Marttila mailasta kiekko kimpaa tuonne korkealle ylös verkkoihin ja aloitus tulee tuohon HPK-maalin eteen. Ja näin ollaan jälleen pelissä mukana. Toista erää jäljellä 4 minuuttia ja numerot taululla 1-1. Tämä erä on ollut HPK-hallintaa, kuten ensimmäisen erän loppukin oli varsin voimakkaasti, mutta tulosta ei ole saatu. Ja kyllä nuo Jypin yksittäiset hyökkäyksetkin ovat välillä olleet todella vaarallisia. Timo Lehkonen on muutaman kerran saanut venyä parhaimpaansa tuolla HPK-maalissa, mutta ottelun sankarina voidaan ainakin edelleen pitää Jypin maalivahtia Marko Leinosta, joka kylmänä miehenä tähän otteluun tuli mukaan, pelaamatta ainoaltakaan näistä semifinaaliotteluista, kun Ari-Pekka Siekkinen on kuumesairaana. Ja Leinonen siellä jälleen oli hereillä ja puuttui peliin sopivasti, kun Jyppi lähtee nostamaan. Juha Ylönen pelasi mielestäni siinä hiukan löysästi. Timo Lehkonen joutuu toimittamaan kiekon tuonne ja sieltä tulee summittainen huono syöttö HPK:n puolustuksessa. Janne Laukkanen oli vaikeuksissa, Markku Heikkinen katkaisemassa. Janne Laukkanen ja Juha Ylönen pääsee sitten kiekkoon. Ylönen katsoo, pääseekö purkamaan, pääsee tuonne keskialueelle saakka. Heikkinen menettää kiekon, palo oli siinä jälleen, mutta Jirsi Doletsal heittäytyi uhrautuvasti ja sai kiekon omilleen. Paananen koskettaa kiekkoon, Doletsal on sitten kiekossa, vastaan tulee Virta. Nyt sieltä on heitetty uusia voimia, eli Piikkilä, Virta, Nikander on nyt sitten tuolla kentällä, kun Janne Laukkanen ampuu ja Marko Leinonen pysäyttää pelin ajassa 17.24. Siis nyt nähtävästi HPK-valmentajakaksikko Hietanen, Savolainen hakee vauhtia, luistelua enemmän tähän, sillä voimaa HPK-voima tuntuu olevan tuossa luistelussa tänään. Eli Toni Virran kenttä on siellä. Siellä on Toni Virta 27 keskellä. Laidoilla 15 Jarkko Nikander ja 12 Markku Piikkilä. Nelosketju on otettu mukaan tässä ottelun toisessa erässä, jota on jäljellä tällä hetkellä 2:15. Markku Piikkilä siinä kiekkoon ei pääse kuitenkaan, mutta toisella puolella on sitten Toni Virta. Menettää kuitenkin otteensa kiekkoon. Ja Mika Paananen katsoo, mitä tehdä. Tulee rohkeasti sitä maalin edestä, kun Jirsi Jonaksi toi HPK-hyökkäjän. Hieno syöttö tänne Jarmo Rantaselle. Rantanen yrittää puijata tuulolla, ei siinä kuitenkaan onnistu. Ja sieltä Kapusta antaa oman maalin takaa toiselle puolelle, jossa sitten Radek Toupal on sitten jo nousemassa. Ja Toupal Varviolle, Varvio kiertää Jypin maalin, nousee sen maalin eteen, menettää otteensa kiekkoon. Juha Riihijärvi poimii kiekon kuin marjan. Ja se on sitten jo Niko Marttilalla. Marttila heittää sen tuonne Jypin päätyyn saakka. Jyppi vaihtaa lennossa, erää jäljellä 1.5 minuuttia tällä hetkellä. HPK:lla ykkönen tuolla sisällä. Jari Haapamäki puolustajana tuossa ykkösen takana yhdessä Niko Marttilan kanssa. Toupal menee vaihtoon, sieltä tulee Sinisalo kentälle. Juha Riihijärvi pääsee vetopaikalle, ei päin vedä, syöttää. Riihijärvi jatkaa mainiosti tuosta maalin edessä, kiekko pomppii siellä HPK maalin takana ja Mäkelä viheltää pelin poikki. Ensimmäinen toista erää jäljellä 1-0-7. Peli
pelissä mukana jälleen. Lartama voittaa aloituksen Jari Lindrusia vastaan. Noista pitää. Kun aloitukset voitetaan, saadaan kiekko haltuun. Ja nuori Mikko Myllykoski, joka Tapio Levon tilalla on pelannut näissä playoff-otteluissa sen jälkeen, kun Levo loukkaantui, toimitti kiekon mainiosti tuonne päätyyn. Huolimattomuutta siinä Jypiltäkin. Ja Janne Laukkanen painaa, mutta ei pysty pujaamaan Jypin puolustajaa. Kiekko kuitenkin tuonne aina Harri Laurille saakka, Laurila ja Nieminen koskettaa kiekkoon tuossa keskialueella, ei tule pitkää erää, jäljellä 35 sekuntia, kun kiekko on tuolla HPK:n puolustusalueella ja nyt se sitten saadaan takaisin, mutta paitsiossa oli siellä Jari Lindroos, Jypin ykkösketjun sentteri, joka näissä playoff-peleissä on tähän mennessä tehnyt 2 maalia ja antanut 4 syöttöä eli 6 tehopinnaa. Vielä kerran tässä vaihdetaan kentällisiä. Mika Paanasen ketju tulee Jypistä ja vastaan tulee sitten Juha Ylösen ketju. Juha Ylönen numero 20 HPK-joukkueessa. 20-vuotias opiskelija Helsingistä syntyisin. Tällä kaudella AMA-joukkueessakin esiintynyt peluri, jolla on varmasti hyvä tulevaisuus kiekkojen edessään. Laidoilla Marko Palo. Hämeenlinnalainen vahtimestari, 25-vuotias kiekkoilija, joka on muuten syntyisin Jyväskylän maalaiskunnasta, tosin HPK:n kasvattaja, ja näin kiekko tuonne korkealle Vanajaveden muikkuverkkoihin. Tuleeko siikaa vai muikkua, enpä tiedä. Kiekko varmasti tuodaan uusi tähän peliin mukaan. Ja 16 sekuntia on ottelun toista erää jäljellä. Numerot ovat edelleen 1-1. Ja torjunnat tässä erässä ovat toistaiseksi Leinosella 15 torjuntaa. Ja Lehkosella 7 torjuntaa. Kun ensimmäisessä erässä maalivahtien torjunnat olivat 15-7 myöskin, se kertoo, että ote on ollut HPK:lla tulosta. Ei ole kuitenkaan tullut tehottomuus, vaivaa HPK:ta tällä hetkellä. Ja nyt pitäisi saada sitten jotain kyllä keksityksi tässä viimeisellä erätauolla, mutta minä uskon ja luotan, että HPK tulee kolmanteen erään jälleen hurmeille, kun erä päättyi tässä erässä vain 3 jäähyä, ei muita tilastomerkintöjä, 2 jäähyä Jyväskylälle, 1 HPK:lle, kaikki menivät tuloksettomasti ja siellä HPK-valmentaja kaksikko Annu Savolainen ja Juha Hietanen mietiskelevät, mistä kolmanteen erään eväät, millä Jyppi sitten kaatuisi. Olisi mielenkiintoista kuulla, mitä nuo herrat tuolla keskenään puhuvat. Nyt he lähtevät tuonne vaihtoaitioon. Onks tää päällä? Täh? 1-2-3. Aika heikon tuntuisesti kuuluu tää ääni mun korviini vaan. Onks siellä automatiikka päällä? On, no silloin se on okei. Ja näin, joukkueet ovat jo jäällä kolmatta erää varten. Ratkaiseva kolmas erä, vai onko tämä ratkaiseva? Sillä jos peli on tasan seuraavan 20 tehokkaan peliminuutin jälkeen, tullaan tässä ottelussa pelaamaan ratkaisuun saakka. Eli 10 minuutin jatkoaika ja sudden death periaatteella pelataan niin kauan, että tämä ottelu tänään täällä Rinkelinmäellä tulee ratkeamaan. Jyp siinä keskittyy kolmanteen erään. Keskellä on mainiosti tänään täällä Hämeenlinnassa pelannut maalivahti Marko Leinonen. Ja näin on sinipaitainen Jypin joukkue valmiina otteluun kolmanteen erään, kun HPK on maalissa Timo Lehkonen valmiina tähän ratkaisevaan erään täällä Rinkelinmäellä. Torjunnat ovat kahden erän jälkeen maalivahdeilla niin, että Leinonen on torjunut tuolla Jypin maalissa 30 kertaa ja Lehkonen vain 14 kertaa, mutta kovin tehokkaita eivät nuo HPK:n hyökkäykset ole tänään täällä olleet. Kolmas erä pyörähtää käyntiin. Kuka pelaa TPS:ää vastaan ratkaisuotteluita sitten ensi sunnuntaista alkaen, kun Typhoonissa ruvetaan ratkomaan Suomen mestaruuksia. Tämän ottelun hävinnyt osapuoli pelaa silloin pronssiottelussa lauantaina
Ässiä vastaan. Ässätän putosi TPS:lle semifinaaleissa ja TPS viettää tänään vapaapäivää. Turun vuorineuvokset ovat tänään siis vapaalla, kun Marko Tuulola katkaisee siinä Jari Lindroosin noston tuohon maalin eteen. Lindroos yritti nostaa maalin eteen ja ainakin toisessa erässä hän sen lopussa HPK toi kentälle myöskin nelosketjunsa. Katsotaan sitten, miten tässä kolmannessa erässä mahtaa olla. Lennossa vaihdetaan Myllykoski ja Laukkanen tulevat puolustukseen, kun siellä on sitten jo hyvä laukaus. Laurila kaatuu siinä omia aikojaan, Mäkelä levittää käsiään ja jäähyä ei tuosta vielletä. Ari Haanpää kiekon kanssa lähtee nostamaan Jypin hyökkäystä, kun HPK:lla on ykköskenttänsä. Toupal taistelee kiekon kapusta, antaa Varviolle. Toupal on menossa tuonne maalin edessä, mutta Haanpää sitoo Toupalin mainiosti siellä. Heikkinen ei saa kiekkoa, Toupa sen sijaan saa. Kapusta nousee tuohon maalin eteen, ei pääse kuitenkaan ampumaan. Ja näin Haanpää, Riihijärvi kaksikko lähtee nostamaan Jypin peliä. Kuitenkin mainio katko HPK:n puolustaja Mikko Myllykoskelta. Kiekko ajautuu tuonne HPK:n vaihtoaitioon. Näin aloitus ja Jyppi voittaa jälleen tuon aloituksen. Jyppi on tässä ottelussa voittanut aloituksesta varmaan tuollaisen 60-70%. Ja saa kiekon haltuunsa, ampuu siitä Riihijärvi, mutta puolustajasta onneksi kiekko kimpaa tuonne vartoon yleisille. Kun Marko Palo painaa ja Juha Riihijärvi on vastassa. Palo kiertää väkisin Riihijärven siinä. Siellä on myöskin Juha Ylönen sitten auttamassa, mutta Jarmo Jokilahti sitoo siinä sitten. Jokilahti ei pysty pysäyttämään, mutta häiritsee sen verran Paloa, että Palo tulee pois tuolta kentältä. Palo sai kasvoihinsa siinä osuman, kun Joni Lius nostaa Jypin hyökkäystä ja linjatuomari viheltää paitsion merkiksi. Aloitus tulee keskialueelle. Kolmatta erää on tällä hetkellä käyty 2-0-5. Tätä ratkaisevaa viidettä semifinaalia 93 jääkiekon SM-liigassa, josta voittaja tulee siis menevään TPS:ää vastaan. Ja numerot ovat 1-1 täällä Rinkelimäellä. Molemmat joukkueet ovat kotikentällään voittaneet kaksi ottelua. Ja nyt on siis kotietu HPK:lla. Numerot ovat 1-1. Näistä numeroista samoista lähdettiin viimeksi kolmanteen erään täällä Rinkelimäellä. Ja silloin HPK käänsi ottelun edukseen voittamalla viimeisen erän 3-0. Miten käy sitten tänään? Täällä Jyppi tulee todella vahvasti. Paananen nousee. Lehkonen torjuu. Haanpää saa paikan, mutta ei pysty toimittamaan tuonne kiekkoa. Ja näin puretaan tuonne keskialueelle vaarattomasti. HPK-vaihdos vaihtaa lennossa. Kivilät tulevat kentälle puolustajapariksi. Myllykoski vasemmalle ja HPK-kapteeni Janne Laukkanen tuonne oikeaksi puolustajaksi. Kivilä, Laukkanen siinä, Lartama saa kiekon. Lartama nostaa, näkee mainiosti Myllykosken sokkosyötöllä. Myllykoski ampuu, Lartama saa kiekon siitä uudestaan. Myllykoskelta kuitenkin kiekko tuonne keskialueelle. Jarmo Jokinen ei pääse siihen kiekkoon. Ja yleisö vaatii rangaistusta tuosta Jokisen koukkauksesta. Mäkelä ei kuitenkaan vihellä, mainio katko siinä HPK:n puolustajalta. Sinisalo saa kiekon Lartamaan maalilla, mutta siihen puolustajan mailla väliin juuri sen verran, että tuo Sinisalon syöttö ei koskaan tavoittanut Lartamaa. Hyvä syke tuntuu HPK:lla olevan tällä hetkellä ja nyt on Jyppi ahtaalla ja Rinkelimäki tulee mukaan yleisön aplodien mukana tähän tilanteeseen. Nyt hämeenlinnalaisyleistö kannustaa joukkuettaan niin kuin playoffeissa pitääkin. Kerro, huudot ovat rytmikkäitä ja Marko Leinonen joutuu torjumaan jälleen tuon vaarallisen laukauksen tuolla. Ja HPK myllyttää vahvasti tässä kolmannen erän alussa. Kapustan mailla putoaa siinä. Lindroos saa kiekon. Jyppi nousee, kolmen miehen linja vastassa. Lindroos välistää, mutta menettää otteensa kiekkoon juuri ratkaisevalla hetkellä. HPK-laiset taklaavat hänet irti kiekosta todella mainiosti. Ja näin lähdetään nostamaan hyökkäystä. Jari Munk siellä Jypin puolustajana ja näin sinne kiekko tuonne laitaan. Toupa syöttää ja hiuksen hienosti ohi maalin. Varvio nousee ja vanhanaikaista yrittää. Kapusta kiekon kanssa. Kova myllytys. Varviota haettiin siinä, mutta mainiosti katkaisi Jari Munk siinä ja pystyy toimittamaan kiekon aina tuonne keskiolle saakka. Nyt Rinkelimäki elää. Jyppi vaihtaa lennossa, samoin vaihtaa HPK puolustajaparia. Siellä ovat Haapamäki ja alleen tällä hetkellä Riijärvi ampuu ja korkealle tuonne tulostaulun taakse menee kiekko, kun peliä on käyty 4-51. Tervetuloa jälleen Rantakasinalle.
Joni Lius, numero 17, laidoillaan. Ari Haanpää, 29. Ja Juha Riihijärvi, 21. Ovat siellä sitten Ylösen kenttää vastassa hyökkäinä. Kun Ylönen lähtee nostamaan, Varjonen on vierellä. Mainiosti painaa HPK tällä hetkellä. Varjosta vastassa siellä Jarmo Jokilahti. Jokilahti sitoo siellä Varjosen. Kiekon saa kuitenkin. Varjonen ottaa kiekon, tulee maalin eteen, ei pysty ampumaan. Varjonen kaadetaan juuri ratkaisevalla hetkellä. Siellä äsken sidottiin tietenkin Juha Ylöstä. Kun Ari Haanpää lähtee nostamaan Jypin hyökkäystä. Laukaus, jonka Timo Lehkonen torjuu tuonne reunaan. Ja näin lähtee jälleen Ylönen nostamaan. Marko Palo. Palo lyö tuonne kiekon Jypin päätyyn. Ja HPK vaihtaa lennossa. Janne Laukkanen tulee kentälle. Sinne tulee Toni Virta. Elikkä edelleen käytetään myöskin tätä nelosketjua. Molemmilla joukkueilla on 4 kovaa ottelua takana. Virta on saada kiekon sinne haltuunsa, mutta ei aivan pääse kiekkoon kiinni, kun veli-Pekka Hort on sitten kiekossa. Hort heittää keskialueelle. Myllykoski, kiekko tuonne Jypin päätyyn. HPK myllyttää, Virta karvaa siellä. Virta, veli-Pekka Hort. Ja Jarkko Nikander ja Markku Piikkilä ovat myöskin kentällä. Pitkä ja aloitus tuonne Jypin päätyyn tässä tilanteessa. Kolmatta erää käyty, 5.59. Rinkelinmäki jännittää. 14 jännityksen täyteistä minuuttia kolmatta erää jäljellä, kun Mika Lartama kumartuu aloitukseen Jari Lindroosia vastaan. Pasi Kivilä on tuossa B-pisteen kaarella sillä paikalla, mistä Kivilä teki edellisessä Jyppi-pelissä kotona maalin. Voittaako Lartama aloituksen? Saa kiekon kuitenkin HPK:n haltuun ja Kivilä on kärppänä siinä paikalla. Siinä ja Iuksen hienosti ohi, vasemman tolpan menee tuo kiekko. Siinä oli lähellä HPK-johtomaali tässä ottelussa. Mainiosti katkaisee Marttila. Ja pääseekö Jyppi purkamaan? Marttila. Martti Lindroos syöttää tuonne laitaan. Siellä menee Nieminen. Nieminen syöttää keskelle, mutta Marttila tulee mainiosti ja katkaisee tuon tilanteen. Lartama katsoo, näkee mainiosti Kivilän keskellä. Kivilä haki Sinisaloa, mutta hiukan lyyt oli tuo syöttö ja Sinisalo painaa siinä perässä sitten. Mainio katko Kivilältä siinä oman siniviivan tuntumassa ja Mika Lartama siellä Jari Lindroosia vastaan, mutta huono purku sitten. Lartamalta purkuyritys oli todella huono, onneksi Jari Haapamäki tuli tilanteeseen. Lindroos näkee, Heikkinen ampuu ja Lehkonen poimii kuin Marjan tuon Heikkisen vedon. Maalivahti Timo Lehkonen on tänäänkin ollut yksi HPK:n varmoista tukipilareista. Tuo ainoa maali, joka meni Lehkosen selän taakse. Ei suinkaan ole Lehkosen piikkiin mennyt maali. Se muutti kenttäpelaajasta suuntaakin ja tuli täyden maskin takaa. Harri Laurila teki maalin, kun ensimmäistä erää oli pelattu 5:14. Ja tämän ottelun toinen maalihan syntyi ajassa 14:42 ensimmäisessä erässä, kun Jarkko Varvio teki ylivoimalla Tomas Kapustan syötöstä HPK:lle tasoituksen. Laukaus ja Lehkosen torjunta jälleen. Laukojena oli Jarmo Jokilahti tällä kertaa. Kiekko pomppi alleen, ei näe missä se on, mutta Toupal pääsee hetkeksi ainakin kiekkoon ja jälleen ollaan tuolla HPK:n päädyssä. Sieltä pyöritetään. Kuka saa kiekon sieltä haltuun? Saako se Jari Haanpää siellä vai Toni Liuski menee sinne apuun? Riihijärvi, Haanpää, Lius saa sen hetkeksi haltuunsa. Sitten se on Haanpäällä. Haanpää katsoo, heittää summittain kohti HPK-maalia ja Lehkonen katkaisee pelin. Nyt on vääntöä tässä pelissä. Peliä on käyty 7:22 ottelun kolmatta erää. Molemmilla joukkoilla on 4 todella kovaa peliä selkänsä takana. Ja meillä on tässä Radio Keski-Suomen kommenttejakin vieressä jakamassa Keski-Suomen toimittaja. Mitä sanot tästä pelistä? Jyppi on aika ahtaalla. No kieltämättä se on ollut koko tämän pelin kyllä tähän mennessä, että saa nähdä miten käy, mutta hirveä mylly. Leinonen on hoitanut homma hienosti. Niin. Kun Jyväskylässä liikutte, muistakaa, radioaallot ovat 99,3. Radio Keski-Suomea kuunnellaan. Silloin sieltä saadaan ajankohtaiset asiat tietoon. Ja se on siis Jyväskylän alueella 99,3. Ja mennään taas tähän peliin mukaan. Kun Kerho myllyttää tuonne Jypin päätyyn, siellä on Ylösen kentällinen tällä kertaa myllyttämässä. Ja pitää kiekkoa hallussaan. Marko Palo Ylöstä hakee, haetaan siinä. Mikko Myllykoski on valmiina katkaisemaan. Marko Virtanen vierellään. Pääseekö Jyppi nyt purkamaan? Ei pääse, sillä mainiosti tuli siihen Palo ja katkaisi. Siellä ovat Varjonen, siellä on Ylönen. Ja saavatko kiekon HPK:n haltuun? Kyllä. Ylönen lähtee nostamaan. Antaa Palolle. Palo saa paikan, mutta ampuu ohi. Yritti takanurkkaa, haki Palo siinä ja siitä tulee veto. Leinonen torjuu puolustajan summittaisen vedon sieltä.
Kiekko on jälleen siellä HPK:n hallussa. Ylönen maalin takana, pallo menee maalin eteen. Myllykoskelle mainiosti, Myllykoski ampuu ja kiekko pomppaa puolustajista yli JYPin maalin. Ja hirveetä toteaa Radio Keski-Suomen mies tässä vieressä. HPK myllyttää todella vahvasti, peliä käyty 8.33, ottelun kolmatta ja ratkaisevaa erää. Jos ei jatkoa ja jouduta, kun JYP joutuu turvautumaan pitkään kiekkoon. Ja Aravirta tuolla JYPin vaihtoaitiossa on mietteissään. Hannu Aravirta katsoo tuiman näköisenä tuonne kentälle ja miettii, mikä on nyt, pitäisi saada uutta potkua tähän peliin. Ja Aravirta kääntyy siinä, antaako kannustusta, kyllä, antaa kannustusta joukkueelleen. Kello kädessä JYPin valmentaja Hannu Aravirta tässä ratkaisevassa viidennessä playoff-ottelussa täällä Rinkelinmäellä. Tämä voittaja pelaa siis TPS:ää vastaan sunnuntaina ensimmäisen kamppailun Suomen mestaruudesta. Ja onko se sitten valkopaitainen HPK vai sinipaitainen? JYP, se ratkaistaan tänään täällä Rinkelinmäellä, vaikka sitten aamuun menisi. Jatkoaikoja tarvittaessa tullaan pelaamaan ratkaisun saakka periaatteella maalista poikki. Ja siinäkö tulee paikka? Ei, siinä epäonnistuu Risto Kurkinen, joka on tällä kaudella tehnyt näissä playoff-otteluissa 4 maalia ja antanut maali, 4 maalisyöttöä. Ja taas tulee Kurkiselle paikka, tällä kertaa Lehkonen siinä hiukan huolimattomasti vetää. Ja kiekko tulee kuitenkin keskialueelle ja Rinkelinmäki huokaisee helpotuksesta. Tällä hetkellä siellä on tuo neloskenttä ja se ei tunnu saavan tällä hetkellä ainakaan myllytystä tuonne JYPin päähän. Muut kentät ovat sen saaneet ja tuo Virran kentällinen Markku Piikkilä lähtee siitä nostamaan. Toivottavasti pojat onnistuvat tässä pelissä, mutta Nikander kiekosta ohi selvässä paikassa. Ja Risto Kurkinen oli siellä jo sitten HPK:n siniviivalla valmiina lähtöön. Ampuu terävästi, mutta Timo Lehkonen ottaa varmasti tuolla HPK-maalissa ja Nikander purkaa keskelle. Haapamäestä kiekko pomppaa tuonne keskialueelle. Nyt on JYPillä vaihto kesken. Nousee Haapamäki, siitä nousee! Noin nousee Jari Haapamäki. Ohittaa siinä Joni Liuksen. Saa kiekon tuonne maalintaan. Mika Lartama yrittää hakea sieltä maalin edestä ketjutovereitaan. Pasi Kivilä. Ilkka Sinisalo on siellä maalin edessä. Kivilä sidotaan mainiosti siinä. Joni Lius sitoo Kivilää. Lartama menee ja tekee screenin siihen. Ilkka Sinisalo on maalin edessä. Kivilä heittää maalin taakse. Lartama siitä maalin takaa. Mitä tekee Lartama? Kiekko menee uudestaan tuonne JYPin maalintaan. Pääseekö Joni Lius purkamaan? Ei pysty Kivilä pysäyttämään, vaan Lius purkaa. Puolustaja Marko Tuulolla oli kuitenkin heti siinä sinivivan jälkeen, mutta kiekko hetkeksi tuli tänne keskialueelle ja näin HPK-laiset pääsevät vaihtoon. Nyt pääsee JYPi purkamaan ja Hampää lähtee siinä painamaan. Hampaita vastassa alleen. Hampää ei pysty alleen ja puijaamaan, vaan alleen pelaa Hampään kiekosta irti. Mitä tekee sitten Paananen vastassa? Kapusta. Kiekko tuo aina Lartamalle saakka. Nyt pitäisi Lartaman tulla jo tuolta jäältä äkkiä pois. Lartamaan poikki siellä. Mutta nyt luistelee Lartamakin vaihtoon sieltä. Pitkän vaihdon pelasi Lartama siellä ja näin on ykkönen siellä jäällä. Jarkko Varvio, Radek Toupal, Tomas Kapusta. Kun veli-Pekka Hord lähtee nostamaan JYPin peliä Paanasen kenttää vastaan. Menettää otteensa kiekkoon. Nyt tulee Radek Toupal. Toupal ja Hordin luistimista tuonne korkealle katsomoon kimpoaa tuo kiekko. Välillä JYPi saa tyydyttäviä. Kolmatta erää on tällä hetkellä käyty 11.08. Taululla ovat edelleen numerot 1-1, jotka syntyivät jo ensimmäisessä erässä. Ja HPK on myllyttänyt todella vahvasti tässä erässä. Mitähän mahtavat maalivahtien torjunnat olla tällä hetkellä? Kyllä kolme. JYPin maalivahti on tällä hetkellä torjunut 13 kertaa tässä erässä. 3 kertaa on kuulemma JYPin maalivahti tässä erässä puuttunut tähän peliin, vaikka HPK on painanut mielettömästi tuonne JYPin päätyyn, eli se kertoo HPK:n tehottomuudesta, sillä Timo Lehkonen on joutunut torjumaan jo 7 tässä erässä. Ja näin Hullat Leinosella 3 ja Lehkosella 7 tällä hetkellä, kun 12 minuuttia on kohta täynnä tätä ottelun kolmatta erää, eli 26 sekunnin kuluttua tulee 12 minuuttia täyteen. Ottelun 3. erä. Rinkelinmäellä on nyt sitten kuumimmillaan. Puoliväli on ohitettu. 8 minuuttia, hiukan runsas, on tässä ottelussa varsinaista peliaikaa jäljellä. Kun HPK nostaa hyökkäystään,
Saadaanko kiekko tuonne? Ylönen saa kiekon. Saako Varjoselle sitä? Varjonen, pääseekö kiekkoon? Varjonen pääsee kiekkoon. Vastassa on siellä Harri Laurila. Laurila on luistunut juuri sen verran välissä, mutta sitten pääsee Ylönen kiekkoon. Ylönen pyörii. Pallo tulee siihen avuksi. Ylönen siirtyy tuonne lähemmäs maalia. Varjonen! Ja kiekko pomppaa tuonne Jari Lindroosille. Lindroos heittää keskialueelle, jossa Lasse Nieminen pyrki siihen kiekkoon käsiksi. Jari Haapamäki. Mainiosti näkee Ylönen sieltä pallon, mutta hiukan aikailee pallo tuossa laukauksessaan ja siihen pääsee Jypin pelaaja sitten mailoineen väliin. Se oli Markku Heikkinen, joka siinä oli mailansa kanssa. Ja mainioita otteita jatkaa tuo Jypin maalivahti Marko Leinonen tuolla maalissa. Leinonen on ollut Jypin selkäranka tässä tämän pelin ajan. Ja pitänyt tuon maalinsa lähes koskemattomana vain ylivoimalla. Jarkko Varvio pystyi Leinosen yllättämään. Ja nyt on jälleen tuo HPK nelosketju tuolla jäällä. Katsotaan, miten se tällä kertaa onnistuu. Toni Virta katkaisee pelin. Nikander, mutta ei pysty pitämään kiekkoa halussaan. Ja Marko Tuulola lähtee nostamaan. Nohkeasti nousee Tuulola, lyö kiekkoa tuonne Jypin päätyyn saakka. Ja lennossa vaihdetaan jälleen. Kivilät tulevat kentälle. Valmentajakaksikko Hietanen Savolainen antaa näin hengähdysaikaa noille tehokentällisilleen, ainakin oletetuille sellaisille tässä pelissä, kun tuo nelosketju käy. Ja Lartamalta huolimattomasti siinä, ja oli tulla tuollainen jälleen täydestä maskista ammuttu laukaus, mutta Lehkonen oli hereillä HPK-maalissa. Mika Lartamalta se oli hiukan huolimaton purku. Lartama on menossa toisella laidalla, pystyykö Laukkanen sinne heittämään. Puolustaja Jari Munko oli siinä Lartamaa pitämässä, ja näin sieltä lähtee sitten nostamaan aina tuonne Myllykoskelle. Saakka tulee kiekko Kivilältä. Myllykoski heittää tuonne päätyyn. Mäkelä ei näe, että Lartamaa siellä kaadetaan. Ja kiekko menee tuonne Mika Paanaselle. Janne Laukkasen lyömänä Paananen oman maalin takana. Peliaikaa jäljellä 6 minuuttia. Hiukan runsas tässä ottelun 3. erää. Paananen näkee mainiosti siinä keskellä olevan hyökkääjä, joka on Marko Virtanen. Ja Lehkonen lyö kiekon tuonne päätyyn. Lartama nostaa keskialueelle. Siihen oli tulla Tomas Kapusta, mutta hiukan eteen tuli tuo Lartaman syöttö. Lartama näki mainiosti Kapustan, mutta Kapusta ei aivan ehtinyt tuohon kiekkoon. Nyt Kapusta sen sijaan kiekon kanssa ja Laukkanen tekee mainion screenin siihen. Kapusta nousee aina tuonne ja heittää päätyyn. Siellä katkaisi kuitenkin Harri Laurila mainiosti, heittää keskialueelle. Nyt on kiire sitten Jari Haapamäellä. Haapamäki purkaa keskialueelle. Nyt HPK:lla 3-2 ylivoimahyökkäys, mutta otteensa menettää kiekkoon Jarkko Varvio juuri ratkaisevalla hetkellä. Jari Lindroos näkee mainiosti Risto Kurkisen. Kurkinen yrittää puijata siinä Kapustan. Kapusta ottaa kiekon kuitenkin Kurkiselta. Sen saa Heikkinen. Heikkinen ampuu yli HPK-maalin. Radek Topal katsoo taakseen, onko keskialueella ketään. Purkaa tuonne keskialueelle. Kurkinen, mitä tekee, katsoo Lindroosia, mutta Lindroos on myöskin pitkään jo ollut tuolla jäällä ja tulee vaihtoon sieltä. Harri Laurila on pelannut pitkää vaihtoa, Joni Liuksen kenttä tulee sinne. Eli Haanpää, Riihijärvi, Lius ja kiekko tuonne aina katsomoon saakka. Ja näin pelikatko, kun aikaa jäljellä 4.55. Aloitus keskialueella ja Ylöset ovat kentällä HPK:sta ja tuo Liuksen kenttä siis Jypistä. Puolustajina siellä Jarmo Jokilahti ja yleisö hurraa, kun siellä otetaan miestä. Mutta saman tien Riihijärvi lähtee nousemaan siellä tuonne verkkoihin kuitenkin tuo veto. Ja näin aloitus tulee jälleen tuonne keskialueen puolelle nähdäkseni vai aloitetaanko tuolta P-pisteen kaarelta. Siellä näyttää ainakin linjatuomari Seppo Kuririuttaa olevan tällä hetkellä valmiina aloitusta varten. HPK vaihtaa sinne. Kyllä siellä jatkaa tuo Ylösen kentällinen ja Joni Liuksen kenttä pysyy myöskin siellä. Jarmo Jokilahti ja Jarmo Rantanen ovat puolustajina. Rantanenhan pelasi hyökkääjänä tuossa jossain välissä tässä pelissä, mutta nyt sitten Annuara Virta peluttaa Rantasta myöskin tuolla puolustajana, ainakin tällä kertaa tässä. Ja Ylönen nostaa peliä, mutta se jää tuohon palon luistimiin tuo kiekko. Ja Ari Haapää näkee mainiosti Riihijärven
Ja nyt on paikka siinä, mutta Riihijärvi haki vielä Joni Liusta syötöllään tuosta keskeltä, kun olisi pitänyt ampua. Riihijärvi, joka on muutaman pelin ollut pois peleistä. Siinä oli ehkä sitä arkuutta hiukan, joka saattaa miehelle tulla, kun on muutaman pelin pois ja joutuu hiukan kylmiltään tällaiseen peliin mukaan sitten ratkaisuvaiheisiin. Peliä on jäljellä 3.57 kolmatta erää. Ja mikä oli Radio Keski-Suomen kommentti äskeistä Juha Riihijärven tilanteesta? No siinä oli Jussilla kyllä voittomaalin paikka, mutta jotenkin tuntui siltä, että ei pää kestänyt tuossa tilanteessa. Voisiko vaikuttaa tuommoinen tilanne, kun mies on useamman pelin joutunut olemaan sivussa, niin se, mitä mieltä olet? No en mä usko, kyllä Riihijärven laukaus on varmasti liikaa kovin, kyllä tuosta paikasta olisi pitänyt vetää. Siinä vähän herkuteltiin. No nimenomaan sitäkin. Näin tulevat kommentit aallolta 99,3 Radio Keski-Suomi Jyväskylässä. Muistakaa kuunnella, kun ajelette siellä päin. Ja pelissä ollaan mukana, peliaikaa jäljellä 3.52. Ottelun ratkaisevaa kolmatta erää, tai jos tämä erää ei ratkaise, niin sitten mennään 10 minuutin jatkoajoille tässä. Mutta toivotaan, että HPK pystyisi tämän ottelun kääntämään tämän normaali peliajan puitteissa hyväkseen. Ja jälleen tulee aloitus tuonne Jypin päätyyn pitkän kiekon seurauksena. Kapustat kentällä. Ja olisiko tässä tuo ratkaisun paikka? Nyt jännittää Rinkelinmäki, hakkaa ja taputtaa. Voittaa aloitus Tuomas Kapusta, mutta Jyppi voittaa jälleen aloituksen ratkaisevasti. Ja kukapa muu kuin Jari Lindroos oli aloittamassa. Uusi aloitus tulee kuitenkin jälleen pitkän seurauksena tuonne Jypin päätyyn. Aivan sama tilanne kuin äsken. Voittaako Lindroos jälleen? Kiekko saadaan HPK haltuun, mutta huolimattomasti siitä antaa Toupal. Ja nyt on paikka tulla siellä Lasse Niemiselle. Janne Laukkanen kuitenkin ajaa Niemisen voimalla tuonne päätyyn. Ja nyt HPK lähtee nostamaan. Toupal tulee ja näkee mainiosti siinä sitten Varvio painaa. Mutta juuri ratkaisevalla hetkellä Lasse Nieminen pääsee työntämään Jarkko Varviota takapäin sen verran, että Varvio menettää otteensa kiekkoon ja Nieminen itse ajautuu tuota maalia päin. Siinä oli tiukka paikka, siinä oli päästä Radek Toupal, Tomas Kapusta, Jarkko Varvio pahantekoon, kun peliaikaa on jäljellä tässä kolmannessa erässä, kun numerot ovat 1-1, 3 minuuttia ja 11 sekuntia. Ja Kari Takala, miten tässä ottelussa tulee käymään? HPK voittaa 2-1. 2-1 veikkaa Kari Takala, että tässä ottelussa tulee käymään. Mitä sanoo Harri Järvi? Mennään jatkoajalle. Ja miten siinä käy? Toivottavasti kotijoukkue voittaa. Näin sanoo siis Harri Järvi täältä. Ja näin me jatkamme tässä. Peliaikaa on siis jäljellä 3 minuuttia tällä hetkellä, kun Jyppi nostaa hyökkäystä Jarmo Jokilahden voimin. Timo Lehkonen torjuu. Aapamäki yrittää purkaa siinä. Saadaanko kiekko keskialueelle? Kyllä se saadaan. Ylöset ovat siellä kentällä. Aapamäki saa kiekon, lähtee nousuun. Jari Aapamäki yrittää pujeta siinä. Juha Ylönen ajaa, mutta ei saa tuota kiekkoa koskaan haltuunsa, eikä sitä saa Tommi Varjonenkaan, mutta mainiosti katkaisee tuossa keskialueella. HPK jälleen Varjonen kiekko tuonne Jypin päätyyn. Ja näin tulevat jälleen sitten Kivilät kentälle tuolta. Lentossa tehdään vaihtoja. Siellä on Kivilä, siellä on Ilkka Sinisalo, joka näissä playoff-peleissä on pelannut mielestäni todella hyvin. Marko Palo on vielä siellä kentällä tuosta edellisestä kentästä. Ja siellä sidotaan miestä oikein urakalla. Palo, kukas muu sen sieltä kaivaa? Juha Riihijärven luistimista tuon kiekon, mutta sitten Jyppi pääsee kuitenkin purkamaan tuonne keskialueelle. Marko Tuulolla ja huolimattomuutta hiukan siinä Tuulolalla. Kun lähdetään sitten jälleen nostamaan Lartama. Lartama ja huolimattomuutta hiukan siinä Lartamalla. 2 minuuttia on ottelu varsinaista peliaikaa jäljellä. Mika Paananen nousee. Pääseekö kiertämään HPK maalin? Siinäkö tulee tekopaikka? Ei tule. Mainiosti sitoo siinä HPK puolustus. Eli se oli Marko Allen, joka sitoi siinä Jypin hyökkäjän. Kun sieltä nousee Pasi Kivilä, mutta menettää otteensa kiekkoon, kun saa mailan kasvoihinsa. Ja samaan aikaan Jypin maali siirtyy pois paikoiltaan, kun Jirsi Jonak työntää siinä sitten tuon Ilkka Sinisalon tuota Jypin maalia päin. Siinä oli todella lähellä jälleen paikka ja tuliko Keski-Suomen miehelle hiki? No pikkuhiljaa rupeaa tulemaan, mutta kyllä tämä peli on tässä vaiheessa voinut kääntää jo kummalle tahansa. Tämä on sutko tasoittunut erään loppua kohden, mutta huikea jatkoaika tulee. Jännää peliä on nähty kuitenkin.
No viimeistä päälle, kyllä tämä tänne ottelusarjan paras peli ja tasollisesti paras. Jännin on, ainakin allekirjoittaneen mielestä. Kyllä minustakin tämä on todella jännää peliä ollut. Ja, mutta pelin taso on kuitenkin aika yleensä siistiä peliä on pelattu, johtuneeko Seppo Mäkelästä? No viimeistä päälle siistiä. Kyllä tämä johtuu joukkueesta, että virheitä vältetään, ei turhia jäähyjä. Eikö niitä ole tullutkaan? Näin on, eihän tässä kolmannessa erässä todellakaan ole minkäänlaisia tilastomerkintöjä tarvinnut tehdä. Ja 1,5 minuuttia odottelu varsinaista peliaikaa jäljellä. Ja JYP lähtee siitä sitten nostamaan hyökkäystään. HPK katkaisee sen, Timo Lehkonen ja Janne Laukkanen siellä auttamassa Tuomas Kapusta. Kapusta ja keskialueelle. Varvio, Toupal, mutta menettää otteensa kiekkoon. Saako uudestaan? Paitsi jos on siellä Kapusta, Toupal joutuu kiertämään, heittää sitten ja Harri Laurila katkaisee. 1 minuutti on tällä hetkellä jäljellä tätä ottelun kolmatta erää. Kun Laurila nousee, Mikko Myllykoski, ota mies siinä. Ja Mikko Myllykoski kaataa Harri Laurilan, mutta Mäkelä näyttää, pelatkaa pojat, Juha Ylönen lähtee purkuun siitä. Huono purku on siinä kuitenkin. Ja mitä sitten tekee? Siitä Janne Laukkanen. Laukkanen nostaa, näkee Varvion mainiosti. Varvio poikittain, mutta ei pääse Varjonen kiekkoon. Varjonen lyö tuonne JYPin päätyyn. 35 sekuntia peliaikaa jäljellä, varsinaista peliaikaa. Kun kiekon saa sieltä JYPin hyökkääjä. Ja sitten se on Risto Kurkisella. Onko Kurkinen mies, joka ratkaisee tämän pelin? Ei ainakaan tässä tilanteessa. Timo Lehkonen torjuu. 25 sekuntia on ottelu varsinaista peliaikaa jäljellä. Esa Säteri, mitä sanot tästä pelistä? Aika jännää vääntöä, kerho voittaa. Tekisikö mieli olla tuolla jäällä? Toki. Jännittääkö enemmän täällä katsomassa? Totta kai. Näin sanoo Esa Säteri siis tästä, ja niin kuin aikaisemmin sanoin, nämä pelaajat, jotka tällä kertaa eivät ole pukeneet, he ovat myöskin osa tätä joukkuetta. Ja aina kannattaa muistaa, että pelaajat, jotka eivät juuri tänä päivänä ole tuolla pukeneena aloituskokoonpanoissa mukana, he ovat myöskin yhtenä tekijänä kannustamassa tätä joukkuetta ja harjoituksissa luovat sen tunnelman ja sen fiilingin. Ja eitä parempi pitää olla näissä tilanteissa, jotta pääsee tuonne lootaan. Eli he omalta osaltaan ovat myöskin vahvasti luomassa sitä yrityshalua, joka joukkueelle syntyy. Joni Lius voittaa aloituksen. HPK häviää liikaa noita aloituksia. 20 sekuntia on peliaikaa jäljellä tällä hetkellä. Purku pitäisi saada sitä. Haanpää koukkii siinä aika vahvasti, mutta Tuomas Kapusta menee sinne apuun. Kapusta antaa sieltä sitten tuolle ja nyt sitten keskialueelle kiekko huolettomasti. 4 sekuntia peliaikaa jäljellä. Tässä tullaan menemään jatkoajalle. Kyllä jatkoaika alkaa ja 10 minuutin jatkoaika on tässä pelissä nyt sitten seurauksena. Pidetään pieni tauko ja tervetuloa ottelu jatkoajalle. Silloin se on maalista poikki ja saapa nähdä minkä verran täällä Rinkelimäellä joudutaan pelaamaan. Katsotaan, joukkueet siirtyvät tuonne pukusuojiin. Hannu Savolainen ja Juha Hietanen katsovat. Hannu Savolainen hieroo hiukan leukaansa, katsoo kelloa. Ja nyt sitten ruvetaan keittämään niitä käärmekeittoja, joilla JYP kaatuisi jatkoajalla. Samat ovat mietteet varmasti Hannu Aravirrallakin, kun JYP siirtyy tuonne pukusuojan puolelle. Tervetuloa siis mukaan jatkoajalle. Tervetuloa mukaan. Hyvät katselijat, näin valmistautuu HPK Rinkelinmäellä 10 minuutin tauon jälkeen tähän jatkoaikaan. Ja joukkueen kiekkohistorian ehkä liigahistorian ainakin ratkaisevampaan taisteluun. Numerot ovat 1-1 taululla ja Timo Lehkonen HPK maalissa on tänäänkin pelannut todella hyvin. HPK tulee aloittamaan jatkoajan tuolla Kivilän kentällisellä puolustajina Tuulola. Ja alleen tuomari Seppo Mäkelä on valmiina pudottamaan tuon kiekon tuonne. Ja näin HPK voittaa aloituksen. Kivilä voittaa Jari Lindroosin aloituksessa. Ja nythän pelataan siis systeemillä, että se on maalista poikki. 10 minuutin mittaisia jatkoaikoja tarvittaessa niin kauan, että peli todellakin ratkeaa. Kumpi ensin tekee maalin, kohtaa TPS:n ensi sunnuntaina SM-finaaleissa. Ja hävinnyt joukkue pelaa lauantaina pronssimitaleista Porin Ässiä vastaan. Rinkelinmäellä jatkoaikaa käyty 22 sekuntia ja JYPin maalissa on siis Marko Leinonen, joka tänään on pelannut todella mainion pelin. Kumpikin joukkue on tänään vääntänyt todella tasaisesti. HPK laukaisutilaisuudessa ollut niskan päällä, mutta varsinaisia ässäköitä tuonne maalille ei ole saatu aikaiseksi.
Ja HPK vaihtaa tuonne sitten ykköskenttänsä. Elikkä Janne Laukkanen ja Mikko Myllykoski puolustajiksi. Jarkko Varvio, Tomas Kapusta ja Radek Toupal hyökkäjinä. Jyppi jatkaa edelleen tuolla Lindrosin kentällisellä, jossa siis laidoilla pelaavat Lasse Nieminen ja Risto Kurkinen. Keskialueella kiekko siinä HPK:n haltuun. Paitsio näyttää linjamies sieltä tuohon Varvion paikkaan. Ja näinhän se tosiasiassa oli, että tuossa oli Paitsio. Aikaa kului vain 10 sekuntia. Jyppi vaihtaa kentälle. Sitten Joni Liuksen kentän. Liuksen laidoilla 29 Haanpää ja 21 Juha Riihijärvi. Puolustajina Jarmo Jokilahti ja Jari Munk. Ja kenestä tulee tämän ottelun sankari, sitä tässä odotetaan. Se, joka maalin tekee, on varmasti sankari tässä. Ja toivotaan, että ratkaisu tapahtuu HPK:n eduksi. Täällä Rinkelinmäellä tänään tuosta tulee kuitenkin pitkä kiekko ja aloitus HPK:n päätyyn. Nyt eletään aika vaarallisia hetkiä, sillä Jyppi on aloituksia voittanut huolestuttavan paljon. Ja kentälle heitetään sitten tuo Ylösen kenttä, eli HPK:sta 13, Marko Palo 11, Niko Marttila 9, Jari Haapamäki 20, Juha Ylönen ja 26, Tommi Varjonen. Joni Lius ja Marko Palo ovat kyyristyneet aloitukseen. Jyppi saa kiekon jälleen tuosta aloituksesta haltuunsa ja siellä oli todella vaarallisesti Joni Lius menossa. Marko Palo painaa. Tuleeko Palosta Rinkelinmäen sankari tänään? Mutta paitsi on merkiksi, soi pilli jälleen. Ja aloitus tulee tuohon keskialueelle. Näin jatketaan tuosta keskialueen aloituksesta. Joni Liuksen kenttä laidoilla siis Riihijärvi ja Haanpää siellä. Ja kiekko käy korkealla, Mäkelä viheltää pelin poikki. Se aloitus tulee tuonne samaan paikkaan kuin äskenkin, samoilla kentällisillä jatketaan. Aravirta näin kuvan ulkopuolelta tuolla teroittaa tarkkuutta joukkueelleen. Lindrosit nähtävästi tulevat seuraavaksikin kentälle. Ja toisessa vaihtoehtiossa Hannu Savolainen kyselee Mäkelältä, onko hiki. Siinä tuli torjunta sitten maalivahti Leinoselle, joka tänään on ollut todella mainio. Sieltä tuulolla kääntää. Siinä menettää kiekon sitten kiekkoon otteensa Ylönen. Se oli tietenkin Marttila tuo puolustaja, eikä tulla suinkaan. Varjonen mainiosti screenin ja nyt pääsee Palo vastassaan Jari Munk. Palo ampuu, mutta Munk heittäytyy siihen mainiosti. Kiekko pyörii hetken siellä irrallisena ja sitä ei oikein saa kukaan haltuunsa. Varjonen vaihtoon lennossa, Sinisalo kentälle, näin kuvan ulkopuolelta, Ylönen siinä. Ja nyt tulee paikka sitten Paanaselle, Timo Lehkonen torjuu. Ja siinä heittäytymällä torjuu uhrautuvasti siinä myöskin sitten Juha Ylönen. Siinä oli paikka Jypillä ratkaista, mutta Mika Paananen ei onnistunut tuossa paikassa. Ja nyt Rinkelinmäki käy kuumana, huuto kuuluu täällä. Ja pitkä kiekko näyttää Jari Ringbun linjamies, joka täällä tänään on tuomarikolmikossa Seppo Mäkelän apuna. Yhdessä Seppo Kurriutan kanssa hoitavat linjoja, siis Jari Ringbun ja Seppo Kurriutta. Ja Seppo Mäkelä on ottelun päätuomarina. Jyppi heittää kentälle jälleen Lindrosit, niin kuin arvelinkin. Ja HPK:lta kentälle tulee tuo Pasi Kivilän kentällinen. Ja nyt Rinkelinmäki huutaa. Pasi Kivilä on vetopaikalla tuossa P-pisteen kaarella, mutta voittaako Mika Lartama aloituksen? Kivilä on saada kiekon sitä hetkeksi haltuunsa. Kivilä kääntää sen tuonne reunukseen, sieltä purkaa Jyppi keskialueelle. Takaisin tuonne Jypin päätyyn heitetään tuo kiekko. Siellä on Harri Laurila. Laurila purkaa ja kiekko tulee aina tänne HPK:n päätyyn saakka, Timo Lehkoselle saakka. Lehkonen joutuu heittämään tuonne reunukseen. Saadaanko kiekko keskialueelle? Kyllä saadaan. Mainiosti sieltä Marko Tuulolalle. Tuulola ampuu, Leinonen torjuu ja Mäkelä viheltää pelin poikki. Aloitus tulee P-pisteeseen Leinosen maalista katsottuna tuohon vasemmalle puolelle. Ja HPK vaihtaa jälleen ykkösen sisään. Elikkä Kapustat tulevat sisään. Ja Laukkanen ja Myllykoski puolustajiksi. Ja saman tien sitten sieltä tulee myöskin Liuksen kenttä.
tuonne sisään, eli kahdella kentällä tässä nyt vedetään tällä hetkellä. Sitten erikoiskentällisiä hakee sieltä Annu Aravirta ja kapusta kyristyy aloitukseen Joni Liusta vastaan. Tepisten kaarella ovat niin Toupal kuin Jarkko Varviokin ja Jypin maalissa siis Marko Leinonen ensimmäistä semifinaalipeliään ja todella hyvin pelannut. Ja nyt sitten Kuuririutta vaihtaa aloittajaa, sinne tulee Radek Toupal, sitten Joni Liusta vastaan, Varvio Pepisten kaarella, kapusta hiukan kauempana. Jyppi saa kiekko jälleen haltuunsa, jälleen hävittiin aloitus. Janne Laukkanen puolustajista, Jari Munkkia vastassa. Kiekko ei saada keskialueelle kuitenkaan. Jypille tulee paikka sinne, Juha Riihijärvi ei kuitenkaan pääse ampumaan. Pääseekö sieltä ampumaan Pimenosta sitten? Kyllä pääsi Jari Haanpää. Nyt siellä Jyppi painaa sitten. Vetopaikka on Jokilahdella. Jokilahti ampuu ohi OPK-maalin. Riihijärvellä paikka ja ohi kiekosta ampuu siinä Ari Haanpää elämänsä paikalla. Tuo pelaaja, joka aikanaan nuorisomaajoukkueessa teki ratkaisumaaleja noista paikoista, epäonnistui tällä hetkellä siitä Juha Riihijärven mainiosta syötöstä. Jos siinä olisi osunut, olisi Timo Lehkonen varmasti ollut voimaton, mutta peli on jo toisessa päässä. Paananen on kentällä, Marko Virtanen on kentällä ja OPK vaihtaa myöskin sitten lennossa. Ylönen tulee kentälle. Jyppi painaa, Marko Virtanen hakee paikkaa, kiekko menee ohi OPK-maalin. Juha Ylönen, Ylönen pitää kiekkoa, Virtanen on siinä. Paananen tulee ja ottaa kiekko, vai saako sen? Ei saa, OPK ei pysty purkamaan tällä hetkellä. Nyt Jypillä on ote tässä pelissä ollut viimeisen minuutin aikana, kun jatkoaika on pelattu 3,5 minuuttia. Keskialueelle kiekko. Siellä Jarmo Jokinen heittää sen päätyyn. Ja Niko Marttila luistelee hakemaan. Lennossa vaihdetaan. Lindrosit tulevat Jypiltä jälleen. Ja palo olisi siellä keskellä ollut hyvin menossa. Palo taistelee. Saako pidettyä kiekon? Ei saa pidettyä. Jyppi nostaa peliä. Vetopaikka siinä. Mutta epäonnistuu vetopaikassa sitten vaihteeksi Jari Lindroos. Nyt on Markku Heikkisellä vetopaikka. Ohi HPK-maali menee kiekko ja tulee aina keskialueelle saakka. Se ammutaan kuitenkin tuonne HPK:n päätyyn. Rinkelimällä edetään todellisia jännityshetkiä. Jari Haapamäki ei saa otetta kiekkoa. Risto Kurkinen heittää maalin taakse. Siellä mainiosti Niko Marttila menee kuitenkin ja katkaisee tuon syöttöyrityksen. Nyt pääsee Tommi Varjonen nostamaan HPK-peliä. Marko Palo ajaa läpi. Saako kiekko? Saa! Palo! Ja siellä on! Marko Palo on Rinkelimäen sankari! Kuunnelkaa miten Rinkelimäki luuttaa! Marko Palo on Rinkelimäen sankari! Ajasta 4.29! Hannu Savolainen ja Juha Hietanen ryntäävät sinne! Jyppi on lyöty! Ottelun mainiosti pelannut maalivahti Marko Leinonen on lyötynä tuolla Jypin maalissa. Sinne menevät Jypin pelaajat ansaitusti lohduttamaan omaa maalivahtiaan. Marko Palo on tämän ottelun ratkaisija jatkoajalla ajassa 4.29. Ja Tommi Varjonen antoi tuohon maaliin johtaneen syötön. Rinkelimäellä ovat juhlat pystyssä. Ikävää urheilussa on se, että toisen joukkueen täytyy hävitä. Mutta HPK on tämän taistelun voittonsa ansainnut ja pelaa ensi sunnuntaina ensimmäisen kerran liigauransa aikana Suomen mestaruudesta. Turun Typhoonissa ensi sunnuntaina siis HPK pelaa Suomen mestaruudesta TPS vastaan. Ja Jypin kohtalona on pelata ottelunsa, siinä riemuitsee ottelun sankari Marko Palo, maalintekijä, kypärä lentää, Niko Marttila halaa, Jari Haapamäki halaa. Ja Rinkelimäki on hulluna ilosta, kerrankin täällä katsomoon paikallaan ottelun palkintojen jaossakin. Ja ottelun avainpelaajana palkitaan. HPK Marko Palo palkitaan illan sisukkaimpana pelaajana. Tämä joukkue on riemunsa ansainnut ja Marko Palo on Rinkelimäen suuri sankari tänään. Voidaan vaikka sanoa, että nyt purivat omat koirat, sillä Marko Palo on syntyisin Jyväskylän maalaiskunnasta. 180 senttinen, yli 90 kiloinen Palo.
Ja siinä kun joukkueet kättelevät, ensimmäisenä tulee Ilkka Sinisalo. Tänään koko HPK-joukkue pelasi todella uhrautuvasti. Ja kun toisen on hävittävä, tuo ikävä kohtalo tuli tällä kertaa Jypin kohtaloksi. Jyppi pelaa pronssiottelussa. Siinä Mika Lartama numero 24, yksi Rinkelimäen sankareista. Mikko Myllykoski, Tomas Kapusta, Petri Villeen. He ovat kaikki tänään varmasti meidän kaikkien sankareita. Ja Marko Palo pyörii siellä keskellä kenttää, hakee sieltä mailansa. Ja Radio Keski-Suomi on menossa sinne haastattelemaan Marko Paloa. Jyväskyläläiset tietävät, sankarit ansaitsevat oman sankarinsa. Ja Timo Hytti on siellä pienen tytön kanssa odottamassa taistelijamaljan palkinnon saajaa. Ja tulee se viemään nähtävästi Marko Palolle. Tommi Varjonen, Marko Palo, siinä olivat tämän ottelun ratkaisumaalin tekijät. Hämeenlinnalaiset peruskiekkoilijat ratkaisivat tämän pelin. Ja sekin on iloinen asia hämeenlinnalaisen kiekkoilun tulevaisuuden kannalta. Se varmasti tulee kannustamaan hämeenlinnalaisia kiekkojunioreja eteenpäin. Kun Marko Paloa, ottelun sankaria, haastatellaan tuolla. Ja haastattelijana on tässäkin ottelussa kommentteja antanut Radio Keski-Suomen haastattelija. Radio Keski-Suomi 99,3 on urheiluradio. Ja Hannu Salolainen ottaa sankarinsa vastaan Harri Lintumäen kanssa. Siellä on myöskin HPK:n huoltoryhmä. Ja Timo Hytti ja tyttö pääsivät ojentamaan palkinnonsa, kun Marko Palo siirtyy tuonne pukusuojan puolelle. Samaan aikaan kuvataan ja haastatellaan tätä epäonnen soturia, Jypin maalivahtia, Marko Leinosta, joka 64,5 minuuttia lähes kesti tuota HPK-rummutusta. Torjui yli 50 laukausta ja sitten se livahti sisään tuo Marko Palon veto tuolta alanurkasta ja Jyppi oli lyöty. HPK loppuottelussa. Tervetuloa mukaan hämeenlinnalaisen jääkiekkoviihteen menestykseen.